Me olemme palanneet. Elokuvan entiset pertit, tulevat Lambertit. Nykyiset ekspertit, kyllä. Kuten kuvasta näkyy, meillä on tänään aiheena Rambo. John Jay. John Jay Rambo, elikäs 22. lokakuuta niin tätä vuotta Rambo-elokuva, ensimmäinen First Blood, täyttää 40 vuotta. Tai se on se päivämäärä, kun se sai USA:ssa ensi iltansa sitten. Mutta toisaalta myös Rambo-hahmona täyttää sekin vuosia, mutta se täyttää vähän enemmän 50 vuotta. 50, koska kyllä. Siis David Morrell kirjoitti tämän kirjan alun perin First Blood-taistelija. Ajojahti. Niin. Ajojahti. Niin se kirjoitettiin 72, joten nyt on todellakin syytä juhlaan. Pienet sille. Otetaan pienet sille jälleen kerran. Ja mulla on vieraana tässä Jere taas, tietysti elokuvan ekspertti. Tänään meillä on ideana sitten, että katsotaan kaikki nämä. Ja sitten sulla on vielä joku ässä hihassa ilmeisesti. Pieni sokeri on siellä pohjalla odottamassa sitten. Ehkä voisiko sanoa, että niitä karvaisimpia näppejä, mitkä himoavat näitä elokuvahommia. Kaikkihan nämä on varmaan nähnyt, mutta toivottavasti me pystytään kertoa jotain mielenkiintoista uutta näkökulmaa tähän loppuun. Siis jopa suomalaiset, suomeksikin näistä löytyy niin paljon kirjoituksia ja hyvin videoita. Paljon, kyllä. Hyvin paljon. Onhan tämä, siis Rambohan on länsimaalaisessa kulttuurissa niin iso osa meidän kaikkien lapsuutta, nuoruutta ja niin edes poispäin tälleen niin kuin meidän ikäpolvelle. Ja nuorimmille tämä on varmasti juuri tämmöinen mielenkiintoinen aikakapseli siinä suhteessa, että tämmöinenkin maailma oli joskus olemassa. Kyllä. Ja mun mielestä tämä ei ole oikein koskaan ollut paremmin kaptivoitu tämä ajankuva kuin Rambo-elokuvissa. Se mitä oli olla länsimaalainen niin kuin 80-90-luvulta ja tällä viisiinsä. Ja varsinkin tälleen Suomessa tämä on äärimmäisen mielenkiintoista, kun me ollaan aina oltu niin kuin idea ja lännen välissä. Totta. Ainakin ennen, en tiedä enää nykyään. No niin, no joo. Nykyään saattaa nykyiset geopoliittiset voimat viedä kyllä, niin lukita meidät pysymättömästi tai pysyvästi länteen sitten. Näin, mutta 40 vuotta myöhemmin, niin kyllä. Kyllä. Mutta hei, tämä on Rambo retrospektiivi ja nythän me aloitamme sitten luonnollisesti ensimmäisellä elokuvalla. First Blood. Mennään kattoon. Hei, minkä sä haluat näistä kattoa? Mulla on tässä, siinä on VHS, Blu-ray ja 4K Ultra HD. No sanotaan nyt näin päin, että siis silloin aikanaan jumalauti tämän videotrake-kasetin löytäminen on ollut 90-luvulla. Se on ollut vaikeeta. Siis. Itse asiassa se on vieläkin vaikeeta. Just vähän aikaa sitten Huutonetissä meni toi, mitä osaat veikata, paljonko maksettiin? Jos puhutaan tälleen niin kuin harvinaisista VHS-kaseteista, niin hinta pyörii muutamissa kympeissä. Rambon kohdalla, koska sillä on niin iso kulttuurillinen aspekti, niin 120. Ei riitä. Ai. 200 euroa yhdestä vanhasta VHS-kaseteista. Kyllä, mutta se on sen arvoinen. Mutta ehkä me mennään katsomaan tämä viimeisintä huutoa oleva 4K Ultra HD, jonka meille on tuo Soul Media ja Studio-kanaalin masterista. Let's go! Se on sitten jälleen kerran katsottu. Mitä arvioisit, monesko kerta tää on sulle, kun katsottiin Rambo First Blood? Tai no ekaa kertaa 4K. No niin, joo. Mutta siis mä olen nähnyt tämän elokuvan tosiaan nyt ensimmäistä kertaa 4K Blu-rayna. Mä olen nähnyt yhden kerran filmiltä Cinemadromen Rambo-spesiaalissa sieltä mitä 10 vuotta sitten tai jotain. Jotain semmoista. Se oli meidän ensimmäisiä niin kuin Cinemadromessa ensimmäisiä semmoisia suuria spesiaaleja. Kyllä. Se oli alkuperäiseltä Kavin nauhalta siellä ja sitä ennen nähnyt DVD:llä, VHS-nauhalla, kopioidulla VHS-nauhalla ja televisiosta nauhoitella VHS-nauhalla aikaista monta kertaa. Ja ensimmäisen kerran olen nähnyt First Blood-elokuvan. Muistan tämän hyvin tarkkaan itse asiassa. Se on ollut elokuussa 1997, kun olin käymässä Saksassa. Ja Saksan televisiosta näin tosiaan First Bloodin ensimmäistä kertaa. Sanaakaan en ymmärtänyt, koska olin tupannut sen valtakunnan kielellä ja tälleen, mutta
No, sanotaan nyt tällä viisiin, että tämä elokuva voi kahtoa vaikka ilman ääniraitaa, ja se on silti, onhan se näyttävä. Totta. Joo, mä en ihan tarkkaan muista, koska mä oon nähnyt Rambo First Bloodin ekaa kertaa, tai siis First Bloodin ekaa kertaa. Siis tää, niin kuin tossa puhuttiin, niin siis tää oli vaikea löytää silloin. Niin kun, tää VHS oli tosiaan kiven alla, ei ollut mitään myyntikasettia eikä mitään. Niin kun, siitä oli vaan tämä kultakantinen VHS ja sitten se harmaakantinen. Niitä ei löytynyt kauhean helposti, siihenkään aikaan vielä. Mutta sitten todennäköisesti on televisiosta, Suomen televisiosta nähnyt sen sitten, 92 tyyliin, 93 jotain, niin. Jotain semmoista. Ei, ne TV-esityksetkään ei ollut mitenkään hirveän yleisiä. Ei ollut. Ne on ollut tosi harvassa. Ja... ne ei ollut mitenkään silloin niin kuin nykyään, että nykyään tulee varmaan kerran vuodessa tulee Rampot. No sitä luokkaa jo hyvällä tuurilla, koska on aina niin kuin silleen se, kuten sanottu, länsimaalaisen kulttuurin, popkulttuurin tavallaan niin kuin yksi isoimpia nimiä, niin... Joo. Siinä mielessä ymmärrän ihan täysin. Ja niin. Joo. Mutta hei, lähdetään vaikka siitä. Toi oli mun mielestä hyvä pointti, minkä sä heitit tuohon alkuun. Niin kun siis toi, että niin kun sä näet sen saksaksi dupattuna, mitään et ymmärtänyt, mutta niin kun sä silti tiedät, missä mennään. Ja siihen monesti oon törmännyt, että toi yksi siitä, mitä pidetään esimerkiksi, että miksi toiminta-elokuva ja kauhuelokuvat on suosittuja. Sä voit ymmärtää sen pelkästään siitä, mitä ruudulla tapahtuu. Sä ymmärrät siitä, miten ne ihmiset elehtii, miten ne käyttäytyy toisiaan kohtaan. Nämä tunteet kaikki, mitä yleensä toiminta-elokuvissa, ja varsinkin First Bloodissa, nämä on hyvin tämmöisiä inhimillisiä. Sä voit ymmärtää, okei, että toi alkoi kiusaan sitä, sit se veti turpaan sitä, nyt se pakenee, ja nyt ne varmaankin haluaa sen kiinni. Sit. No se on justi sen näin, ja siis mä esimerkiksi tosiaan nyt, mitä nyt henkilökohtaisia muistilokeroita niin kaivelen ja tällä viisiin, niin silloin 97, kun oli siellä Saksassa käymässä, ja tää oli ihan siis niinku käytännössä katsottuna vahinko, että siis kun Saksan televisiostahan tietenkään ei tullut katsottua niinku yhtään mitään, koska he duppaavat kaiken. En ymmärtänyt yhtään mistään mitään ja tälleen, mutta joskus sitten päiväsaikaan tylsyspäissä tuli katsottua Simpsoneita televisiosta, koska yksi kanava näytti maratonina Simpsoneita. Ja sitten tuli mainos, yhdellä mainostaululla, niin kuin miettikää, keskellä päivää tyyliin niin kuin 12 aikaan lastenohjelmia, eli Simpsoneita tulee putkessa. Ja sitten tulee mainos, että jumalauti, Rambo 1 tulee telkkarista tähän ja tähän kelloaikaan just tänään. Mikä sen nimi oli? Onko se joku Das Schlesinsposlen? Mun mielestä se oli niinku tyyliin, en mä muista, oliko se näissä mitään nimeä mainittu, vaan Das Rambo Ein. Oliko se vaan niinku Rambo ja sitten kelloaika ja päivämäärä näkyy, okay. Niin... Eiköhän se sen ikäisenä älysi sitten siinä sen yhtälön, että ehkä tänään tulee Rambo 1 telkkarista. Joo, mutta okei, ehkä nyt on varmaankin kaikki siellä on nähnyt tämän elokuvan kyllä, mutta eiköhän me nyt selitetä vähän tätä ehkä elokuvan taustoja ja lähdetään tästä liikkeelle. Eli siis tähän perustuu David Morellin kirjoittamaan romaaniin First Blood, eli suomeksi Ajojahti, ja tosiaan se on 72 tehty kirja, ja tässä oli sitten tehty käsikirja. Tämä oli aika kuuma ja aika kuuma peruna vielä siihen aikaan, kun se novelli tuli, koska niin kuin, juman kautta, siis USAhan oli vielä Vietnamissa siihen aikaan. Kyllä, ja se ylipäätään tämä David Morellin kirja-ajatuksesta siitä, että niin kuin USA:n armeija on Vietnamissa kouluttanut pysäyttämättömän tappokoneen, joka sitten yritetään tuoda siviilielämään, ja sillä sekunnilla, kun se tulee lentokoneesta takaisin kotikentälle, niin hipit sylkee naamaa ja lapsenmurhaajaksi haukkuu ja tällä, ja sulla ei ole mitään arvoa yhteiskunnassa, ja sitten se eskaloituu näihin tapahtumiin, mitä elokuvassakin nähdään ja tällä, niin joo. Jos miettii sitä, että se kirja on tullut 72, niin se on ollut siihen tosi aikaan aika niin kuin hardcore, että joku uskaltaa tehdä tämmöisen kirjan aiheesta, ja samaa aihetta oli kumminkin 70-luvulla käsiteltiin elokuvissa. Rolling Thunder, Welcome Home Soldier Boy, The Farmer, tämmösiä. Jopa niin kuin kauhuelokuva se esimerkiksi, toi Death Dream. Mikä se on se yön jotain? Sillä elokuvalla on monta nimeä, mutta Bob Clarkin Death Dream, eli Nightmare, yön kauhut, mitä jotain semmoista on. Mutta kuitenkin, siis niin kun tämä on ollut siis sellainen amerikkalaisen yhteiskunnan tosi iso trauma, tämä Vietnam, ja siis se, varsinkin se sotaan siis elämään yrittää kotiutua yhteiskuntaan, niin se on ollut vaikeaa monille kyllä, ja
varmaan missä tahansa kansakunnassa se on ollut vaikeaa monille kyllä. Kyllä, niin missä tahansa siis, sodassa. Kun puhutaan nyt kumminkin niin kuin Land of the Freeista ja tämmöisestä niin kuin mahdollisuuksia, Land of Milk and Honey ja niin edes poispäin, että täällä pitäisi niin kuin kaiken olla kultaista ja siistiä, niin tämä on ollut ehkä se, korjatkaa jos nyt vaan väärässä, mutta tämä on ollut ehkä se ensimmäinen kerta, kun populaarikulttuurissa on ruvettu oikeasti niin kuin vääntämään rautalankasta sitä, että etteikö sitä oikeasti tajua, että ei täällä kaikki asiat oikeasti hirveän hyvin ole. Mm. Ja tässä näkyy se niin kuin konkreettisena esimerkkinä, että samaan aikaan niin kuin myydään tätä sotaa 19-vuotiaille, että lähde puolustamaan maata, lähde puolustamaan oikeutta. Ja sitten kun sä tulet takaisin sieltä heroiniriippuvaisena ja sotien traumatisoimana ja tällä, niin sulle annetaan suurin piirtein tupakka-aski ja käsketään painua helvettiin. Niin, siitä. Vähän menee, että se on you are on your own kid now. You are on your own kid. Mutta siis kirjahan, palataan siihen vielä, niin siis kirjahan on hyvin erilainen kuin tämä itse elokuva sitten. Ja Raulihan on tehnyt siitä videon kyllä hienosti, vertailu kaikki nämä. Se on aika selkeä ja hyvä video, se kannattaa katsoa. Kannattaa katsoa, mä pistän linkin tuohon. Niin kirja on tosiaan merkittävästi temaattisesti erilainen kuin tämä taistelu. Ja jos nyt vihdoinkin päästään tähän itse elokuvalle, Rambo John Jay on tämmönen, vähän tämmöinen kuljeskelija, joka saapuu sitten kaupunkiin. Jerkwater USA. Jerkwater USA. Mitä se toi Trautmanin halveksuen sanoo sen, mutta mä en muista miksi. Oregon Hope. Hope, niin. Hope, joo. Oregon oli muistaakseni kaupungin nimi. Ja siis tosiaan mitä se nyt sitten on, luoteista USA:ta, eli niin. Washingtonin osavaltio, Oregonin osavaltio. Eli siellä upstate. Aika lailla siis semmoisissa olosuhteissa. Semmoisissa niin kuin ympäristöllisissä olosuhteissa, mikä meille suomalaisillekin on tuttu, että on lunta, on syksyä, on havumetsää, on vuoristoa, kylmää, vittumaista ja märkää. Vittumaista nimenomaan. Ja siellä sitten joutuu Sheriff Teaslin kanssa tukkanuottaisille ja sitten vetää turpaan siellä puolta poliisilaitoksesta ja pakenee sinne sitten metsille kyllä. Ja sitten Sheriff Teasel, niin kuin se on niin big-headed, itsepäinen äijä, niin se ei suostu soittamaan niin kuin mihinkään FBIlle tai mihinkään niin kuin liittovaltion poliisille muutenkaan tai muille sheriffeille, vaan hän haluaa hoitaa tämän homman itse, koska tämä yksen kusipää alainen, tämä Galt, niin se Rambo vähän niin kuin puolivahinkossa tappaa sen, kun se heittää sen kiven siihen helikopterin ikkunaan, kun se on jahtaamassa. Mutta totta kai te olette kaikki nähneet tämän. Tämä on... Siis niin kuin, mä ihmettelisin, jos siellä joku katsoo tätä ja sitten, hei, en ole kyllä muuten ikinä nähnyt Ramboja. Että jos nyt ollaan Cinemadromessa, niin pitäisi kysyä, että hei, kuka katsojista ei ole nähnyt Ramboa. Ja sitten isot respektit sille, joka ei ole, että joo, siis, boy, you're in for a treat. Niin, you're in for a treat. Okei, mutta siis elokuvahan on niin kuin, siis se sai huonon vastaanoton silloin aikanaan. Tai siis sille, että se oli hirveä hitti, mutta kriititok ei oikein ehkä niin kuin, ottanut sitä. Omaksi. Ja Stallone tosi epävarma siitä, että onko tämä hyvä, tykkääkö ihmiset tästä. Ja jopa siihen pisteeseen, että siis Stallonehan legendan mukaan, tai siis onhan se ihan fakta, siis Stallone itse sanoo, että hän haluaa ostaa tämän filmin Kelan pois, koska hän haluaa tuhota tämän. Tämä on career killer, että niin kuin, tästä elokuvasta ei tule mitään, koska siis ohjaaja oli siis Ted Kotcheff, australialainen ohjaaja, mikä on muuten ohjannut tässä, muuten onkos ikinä nähnyt. Outback, eli toisin sanoen Wake in Fright. Nykypäiväiseltä kansainväliseltä nimeltä, ja kyllä olen nähnyt, pidän suunnattoman paljon tästä elokuvasta. Olen ihan varma, että et ole ikinä nähnyt suomalaista kasettia. En ole, ainakaan tietoisesti. Mutta tässä on vaarallinen loma. Ted Kotcheff on ohjannut tämän, ja se on Wake in Fright. Mutta kyllä. Joo, siis niin kun, siinä oli tosi, siis elokuvasta oli tullut tosi pitkä. Se oli kolme tuntia reilut rapiat. Tätähän mä spekuloit, että onko se sitten ollut niinku tavallaan tämmönen director's cut se kolme tuntia, vai onko se ollut NK first cut? Että... Niin, siis siltä onko se oikeasti, siis vaikea sanoa, niinku, mä oon kuunnellut kommenttiraidan tuossa tosiaan Stalloneelta tuolla siis 4K Ultrahodella, ja se selittää siinä, että niinku, siellä joku kohtaus on tosi pitki. Esimerkiksi se, kun ne äijät etsii sitä mettässä, että se oli like a movie within a movie, että se jatkui ja siinä puhuttiin ja se niin kuin pysähtyi ihan täysin. Mutta sitten kuitenkin tämä elokuva leikattiin siitä puolet pois. About. Ja siis mitä tämä lopullinen versio on? 90 minuuttia. Joo, 93. Ja siis myöskin niitä, paitsi että siellä mettässä haahuiltiin, niin sitten siinä on paljon näitä flasher
siis about kaikki, lukuun ottamatta se, mitä se näkee siellä sellissä alussa. Mm. Ne Vietnam-fläsärit on kaikki leikattu pois. Ne muuten löytyy tosta niinkun... Tämä on muuten ihan bare bones, tämä ensimmäinen Blu-ray. Tässä ei ole mitään ekstraa, mutta mun tietääkseni on siinä DVD Special Edition, mikä on Suomessa julkaistu, mutta myös on tässä uudessa versiossa on poistetut kohtaukset. Siinä on semmoinen Vietnam-fläsäri muun muassa, missä Stallonella on joku vietnamilainen tyttöystävä ja ne on baarissa tällä hengällä. Okay. Tämmöisiä kohtauksia on siinä ollut. Ja totta kai kaikki varmaan tietää se, että tämä oli myös kuvattu erilaisella lopulla. Mm. Eli... Se on se legendaarinen erilainen loppu, missä tosiaan, mikä on niinku kirjan mukainen loppu, että spoilers, niinku kirjan mukainen loppu, että Rambo sitten tapattaa itsensä ja story's told. Ei tässä enää kummempaa, se on ohi nyt, ei jatketa storia eteenpäin ja niinku varmaan valveutuneimmat katsojat hoksaa tässä vaiheessa, että tarina ei todellakaan ollut vielä siinä. ei todellakaan, se jatkuu kyllä. Mutta joo, siis hirveet tuotantovaikeudet oli ja siis kova filmi kuvata. Siis se oli kuvattu siellä ilmeisesti Kanadan puolella sitten. British Columbia. Ja siellä saakeli Vuorila ja Stallone vetää ilman paitaa. Ja niin kuin voi kuvitella, että ne on ollut erittäin harsh. No mehän keskusteltiin tuosta just aikaisemmin nimenomaan tälleen vähän ohikiitävästi. Molemmat ollaan tehty toimintaelokuvia, toimintakohtauksia ja niin edes poispäin. Molemmat ollaan tehty näitä... ääriolosuhteissa sekä kuumassa että kylmässä ja niin edes poispäin. Ja tavallaan mä itse liputan sitä ajatusta nimenomaan siitä, että kun sä kuvaat toimintakohtauksen tämmöisessä äärikylmässä olosuhteessa, mikä niinku vituttaa näyttelijää jossakin määrin ja niin edes poispäin, niin siihen saa sen paremman fiiliksen mukaan periaatteessa. Että kotikatsomuiden joukoturkat, älkää nyt liikaa ottako tästä mallia, mutta tosiaan just tämä, että mä väitän, että se selittää omalla tavallaan tätä Stallonen roolisuorituksen tavallaan tämmöistä Animal Instinct Survival-fiilistä, mikä siinä on koko sen alkusegmentin ajan. Se on semmoinen fiili, mitä sä et yksinkertaisesti pysty saamaan green screenillä studiossa. Ei. Tämä on niin kuin old school elokuvan tekemistä ja kaikessa hienoudessa just siinä mielessä. Kyllä. No Stallone. Stallone. No, mulla on koko ikäni kestänyt viharakkaussuhde Stalloneen siinä suhteessa, että mä rakastan Stallonen elokuvia todella paljon, koska mä pidän tämmöisestä niin kuin tietynlaisesta lihapäisestä toiminnasta ja niin edes poispäin. Ja aina silloin tällöin ohikiitävillä hetkillä uraansa Stallone on kaivannut tämmöisen jonkunlaisen piikin uralle, niin kuin esimerkiksi First Bloodin kohdalla, jolloin hän on sitten päätynyt tekemään semmoisen roolin, johonka niin kuin, tiedätkö, sä näet siitä, että näyttelijä on antanut sille kaikkensa, että God damn it, I need this. Ja lopputulos on näin hyvä. Rocky 1 on hyvä esimerkki siitä, Rambo 1 on hyvä esimerkki siitä, Demolition Man, Cliffhanger on hyviä esimerkkejä siitä. Ja kaikkea tämmöistä, niin tietyllä tavalla mä pidän suunnattoman paljon Stallonesta, varsinkin niin kuin nimenomaan just toiminta-alokuva tekijänä. Ja no ehkä me myöhemmissä osissa päästään sitten siihen, että missä kohtaa minä en pidä Stallonesta enää niin hirveästi, mutta puhutaan siitä sitten myöhemmin. Mutta tässä elokuvassa... Tässä elokuvassa, niin jos siellä joku aloitteleva näyttelijän alku on ja olet valmistautumassa toimintakohtaukseen, niin kun First Bloodin poliisiasemakohtauksen niin, katsot, kun se pakenee on, sieltä, niin se mies toimii niin eläimen vaistolla ja semmoisella tavallaan tyylillä, että se putsaa koko helvetin poliisilaitoksen ilman, että on vähäkään tämmöistä tavallaan niin kuin tactical realism siinä hommassa, vaan se on nimenomaan semmoista animal instinctia, nimenomaan selviytymistaistelua ja hence the name, taistelija. Kyllä. Ja siis täytyy sanoa myös, että allekirjoitan kaikki mitä sanoit, siis se, että erittäin hyvä niin kuin fyysinen presense on koko ajan tässä elokuvassa. Mun mielestä Stallone hallitsee suvereenisti koko elokuvaa kyllä. Se on Stallone, mun on helppo uskoa, että se on taistelija Rambo. Kyllä. Se on niin kuin se tappokone sieltä teikö, Vietnamin viidakoista ja nyt se on tullut USAhan. Ja siis selvästi niin kuin semmoinen first to be reckoned with. Että niin kuin siinä ei ole mitään kysettäkään. Mutta muuten siis siitä huolimatta, tai siis sen lisäksi, sillä on kuitenkin tämmöinen semmoinen aspekti, mitä esimerkiksi Arnold Schwarzenegger ei ole ikinä esittänyt. Siis tämmöinen
tosi syvällinen ja siis semmoinen heikko puoli, siis siinä lopussa varsinkin. Haavoittuvaisuus, kun se repee lopulta itkuun siinä. Ja se on hieno kohta, se on joka kerta, se on koskettava, ihan oikeasti koskettava. Onhan se. Se voisi olla niin kuin, siis semmoinen cringe-kohtaus, mutta niin kuin, ei se ole. Ei tässä filmissä ole mitään cringeä ja se loppukohtaus on todella hyvä. Ja siis se, että mun on vaikea kyllä kuvitella tätä elokuvaa, että tämä olisi jotenkin erilainen loppu tai jotenkin sillä, että... Se on naulattu sillä kerralla, että se on siis tosiaan, tämä on näitä hyviä esimerkkejä siitä, että kun on katsottu niitä kahta loppuvaihtoehtoa siellä edittipöydällä ja on tehty se oikea ratkaisu siinä suhteessa, että hei mä en, ei millään sequel bait mielellä tai muuta vastaavaa, vaan nyt mennään vaan sille, että onhan tämä nyt vitusti parempi. On jo, siis jos on valinnut tosiaan sen kuolemalopun siihen, niin se olisi ollut tosi jotenkin vähän niin kuin pilannut, se olisi ollut tosi downbeat. Se ei mun mielestä sopisi tämän elokuvan niin kuin siihen. Niin ja siis tämä tulee ihmisiltä, joka yleensä pitää downbeat. Niin mäkin. Mä pidän siitä, että hurja joukko ei selviä hengissä ja niin edes poispäin tyylistä lopuista, mutta tässä kohtaa, kuten sanottu, niin joskus on vaan myönnettävä se äänen, että tämä nyt vaan on parempi. Että niin kuin mennään sille. Joo, kyllä mun mielestä ehdottomasti niin kuin hurjassa joukossa pitäisi olla sillä, tiedätkö, savu hälvenee. Sitten on se äijät on, täällä, let's go to hospital. Why not? Let's go home. Why not? Hei, entä muut näytte? Richard Crenna, Brian Dennehy? Kyllä. Joo, siis tämä elokuvahan on kuuluisa nimenomaan siitä, että tässä vaiheessa tätä elokuvaa tehdessä niin Richard Crennahan oli vähän niin kuin B-näyttelijä amerikkalaista mittasuhteessa. Joo. Italiassa, Ranskassa ja muualla oli ollut kyllä, niin kuin, se oli ollut Melville-elokuvissa, Herran Jumala ja kaikkea tämmöistä, että niin kuin ihan oikeata kamaa tehnyt ja tälleen, mutta ei nyt mikään niin kuin, kuten sanot, amerikkalaista näkökulmasta ei nyt mikään niin kuin The Shit-nimi. Pienen putien kauhufilmeissä ollut, mutta niin kuin... No sitäkin joo, ja sitten myöhemmin jo urallansa ei nyt koskaan tehnytkään itsestään niin kuin semmoista niin kuin mega-megastaraa näiden ulkopuolella, mutta Brian Dennehy... niin, kyllä. Sama hahmo. Brian Dennehy tosiaan... Hieno näyttelijä, TV-näyttelijä joo. Pääosin, mutta jos mä nyt muistan oikein, niin taisi tehdä tämän Magnum Opus-elokuvan, eli Peter Greenawayn Arkkitehdin vatsa-elokuvan vasta tämän jälkeen. Mikä se on? What? se on elokuva, mitä Brian Dennehy kirjaimesti kuoli vuoteella asti sanoi, että tämä on hänen niin kuin hienoin elokuva suorittamisen. Arkkitehdin vatsa. Peter Greenawayn ohjaama Arkkitehdin vatsa. Se on hieno elokuva. No se on hieno filmi. Ja tälleen se on ollut tässä vaiheessa kumminkin ollut TV-näyttelijä. Joo, ja siis kyllä mun mielestä tämän jälkeenkin oli kyllä. Se on tiettyjä elokuvia. Mutta mun mielestä Brian Dennehyhän on just semmoinen, se on niin kuin, tiedätkö, semmoinen, että niin se on se äijä. Mikähän se, niin kuin, tiedätkö, sen kasvot jää mieleen. Kyllä. Ja myöskin yleensä, kun se on, vaikka se olisi jossain vitun kämäsessäkin paska TV-elokuva, sen performanssi jää mieleen kyllä. Se on yleensä tosi tense ja siis semmoinen tarvittaessa hauska. Ja näin. Me ehkä Suomessa nämä videolajin ajan eläneet ihmiset muistamme FX-elokuvat. Joo, FX-murhatilauksesta. Kyllä. FX. Ja sitten pikkurooleissa nähdään tulevat isot nimet. David Caruso ja Chris Malki. Malkkihan teki läpimurtonsa Twin Peaksissa. Se oli se yksi sitä kytistä. Ja sen ei ollut kytistä, vaan se oli nimenomaan se Chris Malki oli nimenomaan just tämä yksi pahiksista, mitkä toimivat Bobin alaisuudessa. Ei, mutta siis Rambossa. Rambossa, ne. Kyllä. Ne. Joo. Ja Chris Malki ja David Caruso molemmat, niin kuin ne 90-luvulla nauttivat tämmöistä noususuuden suosiota elokuvissa ja muuta vastaavaa. Malki sitten loppujen lopuksi ilmeisesti jäi TV-näyttelijäksi ja tavallaan jäi kyllä David Caruso, mikä kyllähän me nyt kaikki muistetaan, että David Caruso ei ole pelkästään TV-näyttelijä, koska se jäsi Miami. Mutta sitten ei myöskään pidä unohtaa Galttia. John Starkia. Joo, mikä on, siis se on se William Jack Starrett.
siis toi, mikä on prätkäelokuvien ohjaaja. Mulla on tuossa monta prätkäelokuvaa, mikä se on ohjannut. Ja myöskin se on tehnyt paljon William Falconetti Smithin kanssa elokuvia kyllä, missä ajellaan prätkillä ja varmaan oikeassa enemmän aika kova jätkä kyllä. Ja siis tässä elokuvassa se on ainoa, joka kuolee, spoiler. Se on kyllä niin kuin esitetty tässä elokuvassa niin vittumaisena äijä, että se on ihan oikea. Jos me katsotaan näitä kohtauksia, missä John Stark oikeasti niin kuin vittuilee ihmisille silleen, niin kuin oikeasti väkivaltaisesti vittuilee, niin kuin tyyli hakkaa sitä pamppua pöytään, kun John Rambo ei anna sormenjälkiä, niin kuin se huutaa sille helikopteripilotille, että nyt sä vittu lennättää kopteria tai mä tapaan sut, niin ne on tämmöisiä oikeitavia yhden repliikin kohtauksia, missä sä niin kuin uskot sen, että joo, tuo jätkä uhkaa tappaa, mutta niin se ehkä tarkoittaa sitä. Kyllä, että joo, sillä ei kannata. Nämä huomaat sen biker-homman siitä. Kyllä, kyllä. Joo. Kuvaushan on aivan mahtavaa. Siis tämä tosiaan on kuvattu siellä British Columbiassa, eli Kanadassa jossain, en tiedä missä päin siellä, mutta helvetin jylhät nämä vuorimaisemat on. Ja joo, kukahan se oli se? Andrew Laszlo, joka oli tehnyt... Helvetisti Walter Hill-elokuvia tehnyt, muun muassa Salt and Comfort, Warriors, Streets of Fire, I fucking love it. Joo. Ja tosiaan ylipäätään niin kuin, legendaarinen kasari, 70-luku kasari kuvaaja. Mm. Ja mä heti samaan tien, kun me laitettiin tää filmi pyörimään tänä iltana, niin mä sanoin sinne pelkästään jo alkuvalikkoja kahtoessa, että niin kyllä se on heimään hands down. Tämä on niin kuin parhaiten kuvattu Rambo-elokuva. Onhan täällä nyt isoja hyviä kuvaajia mukana, mutta katsotaan sitä. Se filmikuvaus, mikä tässä on, on nimenomaan se, että on ymmärretty käyttää oikeita filmimateriaalia ja oikeita linssejä ihan silleen niin kuin just nimenomaan sen ekstra 10% verran. Niin Andrew Laszlo on niin kuin saanut sen homma haltuun. Ja tästä päästään nopealla aasisillaan just siihen, että tässä elokuussa muun muassa löytyy yksi mun suosikkistunteista kautta historian. No. Tää kun Rampo hyppää kallion seinämältä siihen kuusen latvaan. Se on kyllä, se on niinku semmonen action set piece, mikä jää todellakin mieleen. Siis koko se kohtaus ja se on se, niinku se nimenomaan se kliimaksi siinä, kun se hyppää. Kyllä, se on kuvattu ja toteutettu niin täydellisesti kuin olla ja vaan voi. Mm. Ja sitten se musiikki, mikä pauhaa sillä taustalla, mikä on ei vähintäänkin eeppinen, niin se ei varsinaisesti haittaa sitä asiaa millään tavalla. Ehkä tästä on hyvä aasinsilta sitten musiikkiin, eli Jerry Goldsmith. Eli Kyllä. Siis Jerry Goldsmith, se on... Yksi näistä legendoista. 80-luvun legendoista. Siis yksi juman kautta Star Trek The Motion Picture, se on tehnyt siihen musiikin, se on tehnyt juman kautta... Mä tarvitsin oikeasti niin kuin IMDb tähän käteen. Extreme Prejudice. Siis se on tehnyt siis Total Recall, mitä se on kaikkea tehnyt? Niin kuin, siis se on tehnyt niin sikamoneen elokuvan musiikit kyllä. Ja siis tää saattaa olla yksen tunnetuimmista sävellyksistä kyllä. No ainakin tälle, joo. Mä saatan suoraan siis näin. Siis ainakin yksi tunnetuimmista. Yksi tunnetuimmista. Ja muutenkin siis tää loppumusiikki, Long Road. Dan Hillin laulama Long Road, kyllä. Mm. Eli siis sehän on varmaan vieläkin, niin kuin, se siis soi ihan radiossakin kyllä. Niin kuin, siis semmoinen biisi, minkä monesti pistän kyllä soimaan, koska se on koskettava biisi ja siis sen voi, sä voit sen tulkita niin kuin, osaksi sun elämää. Siis ylipäätään tämmöinen pieni nyanssi tästä Goldsmithin musiikista nimenomaan se, että mistä mä tykkään aina. Kun mä katson First Bloodin, on nimenomaan se, että koska tämä elokuva käsittelee nimenomaan Vietnam-traumaa ja USA:n armeijan harjoittamaa nimenomaan tämmöistä, että sotilas on vain lihan kimpale, mikä on sama oksentaa ulos koneesta sitten, kun sotaa ohi ja tälleen. Mm. Musiikki on tehty pääsääntöisesti käyttäen sotilasinstrumentteja. Mm. Eli niin kuin just semmoisia militaristinen musiikki. Militaristinen musiikki, mitä käytetään nimenomaan sotilasantemeissa ja muissa vastaavissa. Sillä on pitkää viipyilevää trumpettia ja kaikkea muuta tämmöistä, että sä vois niinku periaatteessa kuvitella, että tämä olisi niinku jotenkin sotilaan hautajaismusiikkia. Ja no, se käy vaan yksinkertaisesti teemaan ihan täydellisesti, että siinä on taas kerran nähty se ylimääräinen 10% vaiva. Sanotaan nyt näinpä, että mä voin nyt paljastaa kameralle ihan vakavalla naamalla tämä, että joka vitun ikinen kerta, kun Rambo paukkaa poliisiasemalta ulos ja se tunnari pääsee ihan täysiin voimissa siinä, niin kyllä mulla niin kuin tälleen kohta 30 vuotta myöhemmin vieläkin, kun nousee ihokarot pystyyn, että nyt on kova, nyt on kova. Joo.
Mutta siis tämä oli myös, niin kun sitten, jos puhutaan niin kun merkittävistä tekijöistä, niin myöskin elokuvan tuottajat. Jumalta Mario Kassar ja Andrei Vaina. Eli näähän oli siis kaksi tämmöistä aloittelevaa filmintekijää. Ne oli, mä en muista mistä, ne ei ollut amerikkalaisia, ne oli tullut Amerikkaan vuolevaan kulta. Joo. Ja ne sitten niin kun sai... Oli lukenut kirja ja ne osti Warner Brosilta oikeudet, koska tätä oli pyöritetty vaikka kenenkä käsissä tätä käsin. Tämä oli vaikea aihe kuvata. Tässä puhutaan kuitenkin Vietnamin sodasta ja veteraani, joka tappaa poliiseja. Ja ylipäätään vitun vaikea elokuva tehdä. Siis kertoo niin pelkästään se, että Stallone oli niin kuin mitään 30. vaihtoehto pääosa. About. Siis oikeasti niin kuin, siis melkein jokainen Hollywoodin miesnäyttelijä oli tässä ehdolla. De Niro, Pacino, Richard Gere, Travolta, mitä kaikkea siinä oli? Kaikki sanoi, että juu, ei. Ei, hän ei halua olla tässä, tämä on liian niin kuin controversial. Mutta vasta Stallonen myötä, kun Mario Kassar ja Andre Vaina tuli, niin vasta hänen myötään tähän tätä Kassaria muutettiin sillä tavalla, että tästä tuli enemmän humaanimpi, ja se ei tapa niin kuin kyttiä. Joo, ja siis kertoo tästä aika paljon tästä päätöksestä se, että elokuva alkaa kirjaimellisesti ihan helvetin isolla tekstillä Sylvester Stallone in first blood. Joo. Olikohan se niin, että Martin Sheen oli, piti olla Trautmani, mutta Kirk Douglas. Ei, mutta senkin lisäksi, mutta siis se oli, kun nämä muutti sen jutun. Joo, Rambo on nykyään tämän, okei, hän ei halua olla. Olet oikeassa, joo. Mutta sitten oli myös Kirk Douglas, että olikin hauska juttu. Surullisen kuuluisa Kirk. Joo, Kirk Douglas oli ihan on board tässä, oli mukana produktiossa ja sitten siellä alkoi tulee, kun ne siirtyi kuvauspaikalla, alkoi tulee kummallisia ehtoja. Itse asiassa tämä elokuva kertookin musta. Eli mä haluan, mulla on niin kuin enemmän repliikkejä tässä. Ja sitten lopussa mä tapan Rambon, mä vedän sen käsiraudalla kiinni patteri ja se itkee kuin vauva. Sitten huoltoasan palaa ja räjähtää, mä kävelen pois sieltä. Sitten mä menen autoon ja mä pistän niin kuin hikinauhan päähän ja katon niin kuin itteeni peilistä. Ja sitten mä oon niin kuin Rambo. Sitten Stallone sano, ei. Kato, kun ei tää mene sillään, kato. No, jos ette te vaihda näitä juttuja, niin siis mä lähden tätä pois. Yhtiömme kiittää luottamuksesta. Ja lähti pois sitten. Ja ihan viimeisellä sekunnilla sitten tuli tää, toi Richard Crenna tuli Trautmaniksi sitten. Ja loppu on todellakin historia. Mä väittäisin kyllä, että niin kun, siis Richard Crenna muistetaan kaikista parhaiten tästä roolista. Kyllä. Aika lailla joo, siis mä itse tosiaan olen Crennan filmografiaa jonkun verran perehtynyt nimenomaan tälleen vanhemmilla vuosina. Lähden sen takia, kun mä näin Jean-Pierre Melvillen elokuvan Un Flick, niin, jossa on vitun loistava junaryöstökohtaus, missä Richard Crenna tosiaan tekee hyvää työtä ja tälleen. Niin mä oon sen perusteella sitten aikana on vuosia sitten innostunut vähän penkomaan lisäkistä. Ja euroelokuvaahan siellä on, että on spagua ja on kaikkea muuta vastaavaa, mutta fakta on siinä, että tämähän se on hänen magnum opuksensa. Jahotsot. Kyllä. Kyllä. Juurikin näin. Joo. Mutta eikä tässä siis muuta ole sanottavaa. Siis niin kuin, vittu, Suomessa tämä tuli elokuviin helmikuussa 83, mutta mun tietääkseni tämä ei saanut mitään erityisiä. Se oli K-18 ikärajana, mutta mun tietääkseni se ei vaan niin kuin saanut mitään niin kuin leikkauksia tai mitään muuta. Mutta siis tää oli tosiaan pitkään vaikea löytää, mutta nyt joka puolella on Rambo First Blood julkaisuja. Siis yksi mun mielestä hyvin huomionarvoinen pieni yksityiskohta on nimenomaan just se, että niin kauan kunnes sitten tuli jossakin kohtaa jatko-osa, niin kauan ei tunnettu termiä Rambo. Niin, aivan. Se nyt vaan sattui olemaan sen hahmon nimi siinä elokuvassa, että mä muistan aikanaan, kun isot pojatkin tästä elokuvasta 90-luvulla puhuu, niin ne puhuu nimenomaan Rambo ykkösestä ja tälleen. Ja sitten kun meni aikuisiän puolelle ja rupesi puhumaan semmoisten poikien kanssa, jotka oli isoja poikia silloin 80-luvulla, niin ne naureskeli sitä, että kaikki puhuu aina Rambosta ja se on oikeasti taistelija. Miettikää nyt hyvänä aika, että koko on niin kuin länsimaalainen porukka olisi vasta mieltä, että ei se jätkä nimi ole Rambo, se on First Blood. Kerropa nyt, mistä vielä Rambo-nimi tulee. No tätä mä en tiedä itse asiassa edes. Siis, eikö sä tiedä? Kirjailija, siis toi Morelli, niin siis sen lempiomena on merkkiä Rambo. Hey, look it up!
Se on ruotsalaisen omenan kasvattajan tietty merkki. Sen nimi on Rambo. Ja siis se on, että hei, vittu, nämä on kyllä hyviä omenoita. Helvetin hyviä omenoita. Joo. Rambo John Jay. Meillä on jumalata paistelija omena. Niin. Ei, joo, en kuseta. Rambo First Blood Part 2. Elikkä Rambo taistelija osa 2. Katsoltu nyt tällä kertaa 4K Ultra HD-filmiltä ja niin Rambo 2 taistelija on niin vitusti erilainen filmi kuin ensimmäinen taistelija, kun vaan voi olla. Ja tuossahan sanoinkin sulle, että niinku, okei, jos niinku Rocky 2 olisi sillä, että Rocky menee kumiteekisaan, niin, niin tässä nyt valittiin tämmöinen tosi erilainen tapahtumien kulku. Ja niinhän se meni, että tämä oli tämä käsikirjoittaja Kevin jotain. Niin, Jar, niin. Joo. Niin Stallone oli soittanut silleen, että hei, se oli tehnyt sen edellisen tai viimeistely sen edellisen, ja sitten että onko sulla mitään ideoita, mitä Rambo 2. voisi tapahtua, ja sitten Kevin Jar heitti lonkalta, mitäs jos Rambo lähtisi tuonne Southeast Asia, takaisin Vietnamiin, ja pelastaisi sotavankeja, ja sitten Stallone, hei, tehdään se. Ja ohjaajaksi valikoitu sitten Jos Pankosmaattos, eli onko se italialainen äijä sitten? Kreikkalainen mies, ja hän on tehnyt Italiassa siis pari elokuvaa niin. Ennen tätä. Yksi elokuva, mikä itse muistan täältä, on tämä Richard Burtonin pääosa esittämä hittoviikan nimeä nyt en tälleen äkkiseltään muista, mutta tämä tämmöinen SS-pataljoona elokuva, missä tosiaan on tämmöinen hyvin poliittinen asetelma siinä suhteessa, että Rooman kaduilla on näitä vasemmistolaisia, jotka sotivat fasistihallintoa vastaan, ja sitten Richard Burtonin esittämän SS-upseerin pitää tehdä esimerkki italialaisista, että nyt teurastetaan sitten yksi ihan perkeleen iso joukko näitä italialaisia, ihan vaan sillä tehdään niin kuin selväksi se, että ei ole vastaan puhumista ja tälleen. Tämä on tapahtunut, tämä elokuva siis on kuvattu joskus 73 tai jotain, ja tämmöistä hyvin kauan ennen Rambo 2 ja tälleen, eli siinä on ollut tämmöistä poliittista asetelmaa, että siitä nyt ei voi ihan vakavalla naamalla sanoa, että onko ollut kyse vasemmistolaisesta vai oikeistolaisesta elokuvasta. Ja tässä vaiheessa arvon katsojat pitää tiedostaa se fakta, että Italiassahan oli fasistihallitus hyvin pitkän aikaa. Siellä kyllä niin kuin pitkälle 80-luvulle asti tehtiin hyvin oikeistopropagandallisia elokuvia. You kids learn. Joo, mutta tässä elokuvassa tosiaan Sly Stallone näyttelee Rambo John Jay, joka on vankileirillä, tai siis Amerikassa vankilassa, sen takia, koska mitä se ykkösessä teki, ja sitten Troutman, Everest luuttanatti, tulee sanomaan, että nyt mulla on sulla uusi duuni, jos sä suoritat tämän, sä saat ehkä presidenttisin armahduksen siitä. Tarvitsisi lähteä hakemaan sotavankeja pois. Ei vaan ottamaan valokuvia näistä vankileireistä. Joo, että meillä on epäilyksiä, että amerikkalaisia sotavankeja viime vuonna 1985 on vielä jäljellä tosiaan Vietnamissa. Ja tosiaan halutaan todisteita siitä, että voidaan käynnistää operaatio. Ja näinhän tapahtuu kyllä. Rambo John Jay menee sinne ja tosiaan mutta hommat ei ehkä ihan mene niin putkeen, vaan niin kuin heti alussa se menettää tavaransa. Anteeksi, keskeytä tähän väliin. Mä olen noihin maajat tuommoisen yksityiskohan. Tosiaan Rambo John Jay on ollut samalla vankileirillä itse. Ja sen takia se valikoitu siihen tehtävään. Kyllä, eli tässä on tämmöinen langanlaiha yhteys nimenomaan ykkösestä kakkoseen, että minkä takia sitten. Ja tosiaan Rambosta tulee seuraavassa elokuvassa tämmöinen Killing Fucking Machine. Joo. Ja sittenhän se menee sinne ja löytää sotavankeja, mutta ei tyydy ottaa valokuvia, koska eihän se kamerakin hukku jo varmaan siihen. Joten niin kuin, what the fuck, mä otan nämä jäbät mukaan ja soittaa sinne takaisin tukikohtaan, että vittu, että nyt pitäisi äijä tuoda. Tämä kaveria mukana ja sitten pelastaa. Ja sitten Murdoch, eli tätä ei puhuttu, mutta jota esittää Charles Napier, niin Murdoch on semmoinen vähän semmoinen CIA-äijä vissiin. Se ei ole operaatiojohtaja.
koska eli... eihän tämä mikään niin kuin julkinen operaatio niin, ja, tai, koska tai... 80-luvun kylmä sota ja... Miten voisi olla, koska niin kuin USA:ssa ei ole virallista sotilastoimintaa Vietnamissa. Ja sen takia CIA tekee tämmöisen hämäräperäisen operaatio. Ja muuten, by the way, Lee Marvinin pitää näytellä tätä Trout, ei kun siis tota... Neipierejä. Siis tota... Murdockia. Murdockia. Neipierin näyttelyä Murdockia. Ja Lee Marvin muuten oli kysytty myös tuohon ensimmäiseen... Siis Trautmanin rooli, mutta Lee Marvin oli molemmista kieltäytynyt. Ja... Jostain kumman syystä, koska hän itse oli merijalkaväen sotilas. Niin, tämä on ehkä vähän esittää USA:n armeijan ja tiedustelupalvelut erikoisessa valossa kyllä. Vähän shadyssä valossa. Yeah, something like that. Mm. Mutta kuitenkin äijä löytyy, se yrittää tuoda niitä takaisin ja sitten Murdock kieltäytyy siitä, tai siis niinku feidaa se homman, joten Rambo jää vangiksi. Ja sitten Rambolle jää vain yksi ainoa ajatus, vittu, ja se on... Kostaa Murdockille. Murdock, I'm coming to get you. Ja sitten lähtee. Siis, okei. Okay. Sitten vittu aseet laulaa. Sitten aseet laulaa. Niin kuin sanottu, tämä on sarjakuvamainen, tämä on tosi niin kuin tämmöinen... Nyt mennään niin kuin ihan... Joo. Tämä pistää periaatteessa romukoppaan kaikki, mitä ykkösessä periaatteessa pidettiin hienoa. Siis tämä keskittyy nimenomaan siis tämmöiseen niin kuin, erittäin värikkäiseen visuaaliseen ilmaisuun ja myöskin niin kuin, siis semmoiseen... Niin kuin, sarjakuvamaisiin voimakkaisiin toimintakohtauksiin kyllä. Jos olette katsojat koskaan silloin 90-luvulla aikanaan pelaan tämmöistä PC-peliä kuin Tapaan kaikki, niin se on aika lailla niin kuin tämä elokuvan juoni. Joku tulee paikan päälle ja tappaa kaikki. No niin. Joo, mutta joo. Siis vittu... Siis tässä oikeastaan, ei tässä nyt juonessa ole sen enempää niin kuin sisältöä. Ei. Siis ei, että ei. Tämä on niin kuin rescue operation, mikä menee pieleen ja sitten alkaa rymistely. Mutta niin kuin mun mielestä ei ole ikinä, niin kuin, tiedätkö, Rambo 2:n vahvuudet ikinä ei ole ollut niin kuin juonessa tai niin kuin tarinan kuljetuksessa eikä niin kuin, periaatteessa niin kuin sanomassa, vaan nimenomaan tässä aggressiivisessa sarjakuvamaisessa toiminnassa. Joo, mitä puhutaan nimenomaan ensipöikseen näistä niin kuin, hyvistä puolista. Mm. Ja niin kuin Vilhari tuossa vieressä sanoi, niin näinhän se on. Tämän elokuvan vahvuudet ei suinkaan ole missään, niin kuin, anteeksi, että sanon tämän asian ääneen tälleen, mutta älykkyydessä. Mm. Joo, ei. Älykkyys loistaa poissaolollaan tässä elokuvassa. Nyt on ne vaan niin kuin kyse siitä, että lihaskimppu egomania päissään kuvaa itsensä hyvin tarkasti, kun vuolee puukkoa. Joo, vittu, oi. Lihakset pullistaa. Mä kyllä luulen, että sun anteeksi pyyntö on vähän turha, koska mä en oikein usko, että kukaan siellä kameran toisella puolella ei varmaan ole ikinä tuota. Kyllä Rambo 2 on muuten helvetin älykäs elokuva. Itse asiassa nyt kun tuota asiaa ei. Siis en mä usko, mutta jos siellä joku on, niin pistä ihmeessä kommenttia, koska niinku, siis mä haluaisin keskustella tästä aiheesta. Mutta anyway. Niin. Tämä elokuva, niin jos tämä pitäisi tiivistää yhteen sanaan tämä elokuva, niin tämä on lihamylly. Tässä nähdään tämä esimerkki siitä, että elokuvanhan on käsikirjoittanut 3 ihmistä. Mm-hmm. Kevin Jarre, joka aikaisemmin mainittiinkin, mm-hmm. joka hän on antanut tämän alkuperäisidean elokuvalle, eli häntä ei periaatteessa voida laskea niin kuin pitkällä kaavalla. Mutta niin kuin varsinaisen käsikirjoituksen on tehnyt James Cameron. Kyllä. Kuka ikinä onkaan kuullutkaan herrasta nimen James Cameron. Ja samaan aikaan, kun se oli tekemässä Terminator ja käsikirjoittamassa Aliensi. Mm. Joten niin kuin, siis siinä on ollut varmaan paljon duunia, mutta jotenkin se on tähän tullut mukaan ja sen kyllä huomaa. Ei, siis mä en mani, niin, mutta siis, mut sen näkee. Mä en tarkoita sitä, että niin kuin sen huomaa, että tämä olisi paska, vaan niin kuin, siis ei päinvastoin. Tämähän on nimenomaan James Cameronin kulta-aika. Joo, siis se on nimenomaan... Tässä elokuvassa näkee toisinaan aina, että on vitun timanttisia dialogikohtauksia, missä oikeasti syvennetään hahmo ihan törkeen paljon. Ja se ja on, niin kuin, kuinka, on James Cameronin käsialaa. Kuinka pienellä se tehdään. Siis ihan harvoilla sanoilla. Niin, ja siihen vielä täydentää se, että George Pan Kostumaa tosi, ja ehkä ennen kaikkea henkilö, tai siis niin kuin, pääosan että Sylvester Stallone. Ne on ymmärtänyt Rambon esensen ja kuinka sen ei pidä pitää niin kuin siis semmoisia
pitkiä puheita, paitsi kun tarve lopussa. Tästä päästään siihen kolmanteen käsikirjoittajaan, joka on Sylvester Stallone. Joo, tässä elokuvassa on muutama hyvin kivulias kohtaus, missä niin kuin tosiaan ikenet vetäytyy korviin asti. Niin ja siis kyllähän me nyt kaikki kasarielokuvia katsoneet tiedämme, että tosiaan Sylvester Stallone ja Kiarga Kosmaattosin suhdehan oli nimenomaan haamuohjaajasuhde. Cobra on paras esimerkki siitä. Just näin, että niin kun, se on varmaan ollut silleen, että no mehän voidaan vaan arvailla. Että mitä siellä on tapahtunut, mutta niin kuin siis todennäköisesti sillä, että Stallone on sanonut, että okei, mä haluan näin, että tämä kohtaus menee näin, että niin kuin mä teen näin ja näin, ja siis Kosmaattos on varmaan ollut se, että okei, mä pistän kamerat tällä ja saadaan hyvännäköistä kuvaa ja näin, ja tästä tulee tosi hyvä. Very good, mistä Stallone on? Very good. Niin, juurikin tämä, että kun olen nähnyt elokuvia Giorgio Kosmaattoksen uralta ennen Stallone yhteistyötä, niin kyllähän se nyt näkee siinä, että hän on visuaalinen ohjaaja, en minä sitä kiellä, mutta hän on myös tämmöinen ohjaaja, jolleka niinku, ei tarvitse kuin se vahvan persona vaan tulla sanomaan sille, että nyt poika helvetti se kamera tuohon suuntaan, niin se on silleen tupakki huulessa vaan juju, mikä siinä? Eikä siinä mun mielestä ole, mitään häpeä. Se niinku, siis sä oot lapio-ohjaaja, tai niinku, sekin vähän rumasti sanottu, vaan siis sä oot niinku ammattitaitoinen ohjaaja, että hän ymmärtää, kuka nämä viulut maksaa, ja tehdään, let's make Stallone good. Että niinku, tämä on itse asiassa sama, mitä käsiteltiin Dirty Harry videossa. Niin, Buddy Van Horn. Mitä kaikkea se olikaan? James Fargo ja Ted Post, kaikki olivat Clintin haamuohjaaja, niin Georgi oli monessakin elokuvassa oli Syltyn haamuohjaaja. Kyllä. Tämä on yksi esimerkki niistä. Kyllä, kyllä. Joten siis mun mielestä tämä on teknisesti tosi hyvin tehty elokuva. Siis tämä on hyvin kuvattu, ehkä eri lailla hyvin kuvattu kuin ensimmäinen osa. Ja nyt kun näin kun peräkkäin nämä taas katsottiin, niin siis mun täytyy kyllä sanoa, että niin kun, kyllähän ensimmäinen on oikeasti paljon parempi elokuva. Meinaatko? On, joo. Siis mä en sitä kiistä yhtään, mutta mun mielestä tämän vahvuudet on ihan eri seikoissa. Tämä on nimenomaan siis siinä niin kun mättämisessä ja sarjakuva toiminnassa. Ja mä niin paljon palataan vielä kuvaukseen, niin mä niin vitusti tykkään. Siis se on niin hienoja näitä tuhon sinfoniakohtauksia, mitä tietenkään ei taistelijassa ole, koska niin kun, se on erilainen elokuva. Ymmärrettävistä syistä, niin. Mutta niin kun, esimerkiksi ne helikopterikuvat, se lentää sen, ja siis niin kun on niitä puita etualalla ja sitten kylät räjähtelee tällä, ne on niin sika hyvin tehty. Nättejä kuvia. Siis todellakin, siis niin aivan mahtavasti tehtyjä kuvia tällä. Ja Jerry Goldsmithin musiikki palaa hieman muunneltuna, mutta kuitenkin... Aika niin kuin, vahvastikin muunneltuna, mutta... Kuitenkin tilanteeseen sopivana. Ja, nimenomaan. Ja niin kuin sä kysyt siinä filmi alkoi, niin mistä sitä on tää... Tydididin, tydididin. No mä mietin hetketä. Sitten... Hetkinen. Good, bad and the ugly. Niin onkin, mutta ei nyt vaan niin kuin syttynyt siinä kohtaa. Okei, no siis tämähän elokuva oli hirveä menestys. Niin kuin, tai siis ne oli, tietysti ensimmäinenkin oli hirveä menestys, mutta tämä oli vielä iso. Muistaakseni tämä oli, oliko tämä vuoden 1985 niin kuin toiseksi niin kuin menestyneen elokuva. Täysin mahdollista. Rambo First Blood Part 2. Tämä on nimenomaan se, mikä tekee Rambosta Rambon. Joo. Että niin kun, siis tätä Ronald Reagan quotaili, mitä Sylvester Stallone ei kuulemma tykännyt, mutta no, ainakin jälkeenpäin ainakin sanonut näin. Tätä on oikeasti tosi vaikea hyväksyä näin vuosikymmenen myöhemmin. Hei, mutta yksi asia, mitä mä haluan sanoa tässä vaiheessa, on nimenomaan, että Jack Cardiff, joka kuvasi Rambosen. Joo. Niin mä reilla viime pätkällä sanoin nimenomaan tämä, että pelkästään niin kuin DVD-valikkoja katsoessa, niin mä huumasin saman tien, että First Blood, niin Rambo 1 on niin kuin varmasti paras Rambo, mitä on kuvattu ikinä. Mm. Että se on niin kuin paras kuvaus koskaan. Se on First Blood. Anteeksi, se ei ole Rambo-elokuva. No joo, joo. Shit and die. Mutta niin kuin Andrew Laszlo, joka tosiaan kuvasi tämän, niin nyt meillä on Jack Cardiff. Niin. Joka on kuvannut tämän, niin hän ei ole mikään niin kuin pikkupoika.
Hänhän on niinku kuvannut 50-luvulla saatana oikeasti isoja epookkielokuvia. Niinku esimerkiksi tosiaan Richard Fleischerin Vikingit on kuvannut siellä ja hän kuvasi muun muassa Richard Fleischerin sitten 80-luvun tämän Conan hävittäjäelokuvan ja kaikkea tämmöistä vastaavaa. Ja siis Sota ja rauha -elokuva on kuvannut 50-luvulla. Kattokaa itse hyvänä. Mm. Sillä on niin kuin, se CV on hämmentävän iso. Ja jotenkin silti. Mm. Jotenkin silti. Hän on tässä vaiheessa 70-vuotias vanha mies. Niin silloin kun tulee isoja räjähyksiä ja kaikkea tämmöistä, niin se on vitun siistiä. Mutta silloin kun puhutaan tämmöistä iiseistä ja näteistä, hienoista kohtauksista, missä niin kuin ei tapahdu yhtään mitään, mä väitän, että Andrew Laszlo teki paljon parempaa työtä, että annettiin sille ympäristölle aikaa, annetaan sille hiljaisuudelle aikaa. No, toisaalta taas, joo, mä ymmärrän mitä sä sanot, mutta niin kuin toisaalta taas, niin kuin, nämä on erilaisia elokuvia. Nämä on elokuvia, että mä en tiedä, sopisiko tähän semmosia kuvia, tiedätkö, että missä annetaan ympäristöön hengiltä, koska nimenomaan tää on niin kuin semmonen comic book action adventure film. Vähän niin kuin Indiana Jones, tiedätkö, että et sä välttämättä anna niin kuin maisemille tilaa hengittää siinä mielessä, mitä Rambo ykkössä, koska mun mielestä se on osa niin kuin, tarina on osa ympäristöä. Tätä myös tarkoitan. Rambo ykkösessä on kohtaus, mikä alkaa poliisiasema paosta ja päättyy siihen, että Teal joutuu selittämään State Policeille, että no meillä on tää vitu Rambo täällä saatana. Se kestää vittu 30 minuuttia se episodi. Ja yhtään kuvaa sillä aika jatkumolla ei ole kuvattu silleen vähän niinku silleen, että ja tässä elokuvassa, kakkosessa, on joka ikinen kuva vähän niin kuin kuvattu sille, että no niin, hoitan tämän homman kotiin, niin päästään kaikki kahville. No, mutta niin kuin, okei, mä en sanon kuitenkin, siis mä en todellakaan halua dissata edestä elokuvaa, mutta Jack Cardiffin kunniaksi sanon, tässä on siis tosi monta, tosi onnistunutta kuvaa, ja mä aikaisemmin puhunkin niitä helikopterikuvista, ne on erittäin vauhdikkaan tunti. Ja siis mieti kuinka vaikeeta oli siihen aikaan ennen digitaalitehostata kuvata näitä kuvia, missä kaksi helikopteria periaatteessa dogfighttaa, tiedätkö sä? Tää nyt ei tietysti ole pelkästään kuvaajan ansio, vaan niin kuin koko tämän tiimi. Mutta niin, että mähän on siis ennen Top Gunia, jossa nähtiin niin kuin hävittäjä-dogfightteja. Että niin kuin tosiaan, että kyllähän tässä jonkunlainen groundwork on luotu siihen nähden. Tämä on reliikki semmoiselta ajalta, mitä te ette koskaan ikinä enää tule näkemään. Sepä se. Sen reliikin edustajana, niin en mä voi antaa tälle 3,5 vähempää. Se on niin kuin vähintään. Sitten kun mä oon oikein iloinen, niin ehkä 4, mutta mutta 3,5 vähintään. Mutta sepä se, että niinku nämä on kaikki reliikkejä ajalta, mikä ei tule ikinä palaa, ja hyvä ehkä niin. Nyt on uudet, siis uudet ajat, uudet kujet ja whatnot. Ja he, kenties nyt tässä on hyvä aasinsilta siitä, Rambo 3. Uusi päivä ja uudet kujet. Kävimme siis huilaamassa tässä välissä ja sitten tulimme tänne takaisin ja aloimme katsomaan sitten elokuvaa Rambo 3. Kyllä. Eli tää on elokuva vuodelta 1988 ja kolmas osa Rambo-sarjassa. Ja tän ohjas semmonen äijä kuin Peter MacDonald. Ohjasi. Mutta siis Peter MacDonald on siitä tunnettu, ehkä enemmänkin tunnettu niin kuin Second Unitista. Se on tehnyt pirusti kaikkea Second Unit-hommaa. En ollut ihan varma, saattoi olla tehnyt noihin aikaisemminkin Ramboihin sitten. Suottapa ollakin. Mun mielestä se oli kakkosessa mukana. En nyt mene lupaamaan tälleen ulkomuistista, mutta väittäisin, että oli. Joo. Mutta niin kuin, tässähän oli silleen, että tämä alkuperäinen ohjaaja sai kenkää parin viikon päästä, kun tämä kuvaukset oli alkanut. Ja se alkuperäinen ohjaajahan oli sitten Highlanderin Russell Mulcahy. Joo, Mulcahy oli siinä sitten ohjannut ja ilmeisesti tullut sitten vähän tämmöisiä taiteellisia
ristiriitoja tässä elokuvassa. Joka tosiaan on, todellakin on, tosissaankin taiteellinen elokuva. No näin voidaan asia ilmaista, mutta toisaalta niinhän ne on ne mulkahinkielokuvat. Suurta high artia. No. Mutta hei, mitäs tässä tapahtuu? No tässähän tapahtuu sitä, että Rambo on nyt ensimmäisten kahden elokuvan jälkeen hän on tullut siihen tulokseen, että väkivallan kierre on nyt pysäytettävä ja hänen pitää löytää jossakin vaiheessa sielun rauhansa. Ja hän on sitten mennyt Thaimaahan, munkkiluostariin tosiaan sinne etsimään sisäistä rauhaa ja valoa. Ja Eversti Trautmann sitten tulee Amerikoista ja pyytää salaiselle CIA-tehtävälle neuvostoliiton. Älä unohda, että tapaamme Rambon tässä keppitappelussa. Aivan. Muistuttaa Rambon olemassaolosta elokuvan alussa olevalla keppitappelukohtauksella. Kyllä, se on hieno. Ja tosiaan ei siinä mitään. Amerikkalaiset ovat nyt tukemassa sitten afganistanilaisia kapinallisia neukkujen sotatoimia vastaan ja Trautmann haluaisi parhaista parhaimman, eli John J. Rambone mukaan sinne pistämään vähän neuvostoliittolaisille pataan. Tälleen se. Joo. Mutta siinähän tulee sitten semmoinen, että jostain syystä tosiaan Trautmann ei saa, tai siis Rambo kieltäytyy kohteliasta, koska on nykyään rauhan mies. Ja sitten Trautmann sitten kuitenkin päättää itse lähteä tänne tehtävälle, ja se on big mistake, koska hänet kaappaa sitten ilkeä kenraali Zaizen, vai mikä hänen sotilaan arvossa olikaan, mutta kuitenkin tämä jätkä pitää niinku siellä sieltä sektoria hallinnassa, ja se niiden neukkujen se sektori, mitä ne pitää hallassa, se on kaikkein niinku, tiedätkö, tiukimmin kontrolloitu sektori, ja tämä Zaizen on erittäin sadistinen, väkivaltainen. Kyllä, nimenomaan se alleviivataan vielä, että poikkeuksellisen sadistinen. Kyllä, eli sinne jää sitten Trautmann vangiksi, ja tämä on sitten niinku, hyvin niinku, tämmöinen luontainen tämmöinen aasinsilta sitten, että John Rambo saa sitten päähänsä, että hän lähtee yksin sitten pelastamaan. Kyllä, tästä saamme tekosyyn, että tällä kertaa tällä tekosyllä Rambo tappaa kaikki. Kyllä, ja siinä tämä about onkin, että siellähän sitten Rambo ystävystyy, liittoutuu näiden paikallisten kapinallisten, josta myöhemmin tuli sitten talibaneja ne heidän kanssaan sitten. Ja siis ei tässä elokuvassa oikeasti ole mitään sen enempää juota. Siinäpä se kaikessa yksinkertaisuudessaan niin. Tämä elokuvan syvällisyys oli. Tämä ei tarjoa mitään juonenkäänteitä, tämä ei tarjoa mitään niinku, nyansseja tai mitään niinku, vakavampaa kontekstia niinku, yhteiskunnallisista asioista. Ainoastaan sen, että Neuvostoliitto on paha ja se miehitys on väärin ja he ovat raakalaisia ja heidät pitää ilmeisesti kaikki tappaa. Kyllä, juurikin näin. Joko Amerikan avulla tai ilman, mutta heidät pitää pysäyttää. Kyllä, joo. Ja tosiaan mielenkiintoistahan tähän aiheeseen liittyen on se, että tässä elokuvassahan adressoidaan näin niin kuin paria vuosikymmentä myöhemmin tosiaan tämä, että by the way, me mokattiin Vietnamissa tyylinen ajatusmalli myöskin, että sen yhden lauseen käydään sillä puolella, että eihän mekään nyt mitään täydellisiä olla, mutta by the way, silti te olette pahimpia. Joo, eli siis tämä on käytännössä tämmöinen korkean jännityselokuva, eli sotaseikkailu nuorille pojille ennen kaikkea kyllä. Aika lailla just ja siis kyllä nyt jos ei tätä sen niin kuin syvemmälle ajattele, niin kyllä mun mielestä sellaisenaan tämä on aika hyvä. Kyllä. No jos ajatellaan nimenomaan siltä kannalta, että haluatko sä nähdä niin kuin oikeasti korkeakulttuurista elokuvaa ja tämmöistä, no älä vittu kato Rambo 3. Haluatko sä nähdä puolitoista tuntia, Stallone tappaa kaikkia, helikopterit rentää ja pommit räjähtelee, niin... Ja. Tässä. Siis jos tykkäsit Rambo 2, niin mun mielestä tää jatkaa ihan samalla linjalla. Niin kun, kenties tässä on enemmän just tätä niin kun imelää tämmöstä cheesyä, niin kun just niin kun rohkeat Afganistanin taistelijat ja se, niin kun, se kuinka ne katsoo ylöspäin tätä valkoista suurta metsästä. Ja, mutta periaatteessa mä ainakin katson, mä otan nää niin sanottuna camp-arvoina kyllä. Nää huvittaa mua vaan, mutta niin kun se, jos sä niin kun, etsit oikeasti niin kuin jotain niin kuin kauhean niin kuin laadukasta elokuvaa, niin tämä ei välttämättä ole ehkä sun valintasi. Juu ei. Tämä on malliesimerkki, kun puhutaan semmoisesta niin kuin popcorn-viihteestä, että tämmöistä se niin kuin periaatteessa pitäisikin olla, että dumb as fuck, ja ne asiat, mitkä viihdyttää ihmistä, niin ne vaan nostetaan mahdollisimman korkealle, että on hienoja tehosteita, on tiukkaa meininkiä, leikkaa ja ansaitsee mun mielestä niin kuin tosi kovan. Siis kiitoksen tosta. Tuossa kun katsottiin tätä elokuvan aikana, niin sanoin, että mä en tiedä mitään muuta vastaavaa elokuvaa, toiminta-elokuvaa kautta sota-elokuvaa, missä olisi näin
vieläkin tänäkin päivänä näin upeata niin kuin sotakuvastoa, missä esitellään niin kuin tämmöistä niin kuin moderneja helikoptereja, moderneja tankkeja. On, en tiedä, onko nämä enää nykyään moderneja, mutta niin kuin, siihen aikaan. Niin ne, ja siis niin kuin näin niin kuin laajamittaisessa taistelukohtauksessa ne on henkeä salpaavia jokut otokset tässä on kyllä. Isoja laajoja kuvia siitä, kuinka niin kuin miljoonien, kymmenien miljoonien taisteluhelikopterit ne vetää maanpintaa pitkin ja pommit räjähtelee ympärillä, aseet laulaa. Ja ne on pitkiä selkeitä kuvia. Niin. Ei, niin, ja siis ei ole niin kuin haettu semmoista niin kuin, tiedätkö, tyyliä, mitään, ei mitään hidastettuja, ei ole mitään niin kuin, nopeutettuja ja tällainen, niin kuin, mitä nykyään se tehtäisiin tai leikattaisiin tosi silpuksi tällainen, ei mitään semmoista, vaan tässä niin kuin, nimenomaan annetaan kuvalle tilaa ja annetaan tälle tuhon sinfonialle annetaan. Niin kuin, tuhon tosi sinfonia on hyvä termi. Niin, ja siis sitä tämä on. Tämä on niin kuin maailmanluokaa hippovia nämä taistelukohtaukset. Siinä missä Rambo kakkosessa tapettiin vain 69, vai niin, se 50, 62 tai jotain semmoista. Tässä tapetaankin sitten jo, mitä mä sanoisin? 138 tai jotain tämmöistä. Kolme numeron luku nyt kuitenkin. Ja jonkin sortin ennätys oli siihen aikaan sitten on-screen deaths niin kuin toiminta-elokuvassa sitten. Ja kyllä, myös ennätyshän tässä, tällä elokuvalla oli $65 miljoonaa budjettia. Eli se oli siihen aikaan kevyesti kallein elokuva, mitä oli ikinä tehty. Kyllä. Ei sitä kauan mennyt, että T2 se ylitti, mutta siihen aikaan niin, ja silleen kotikatsomoihin tiedoksi tosiaan, jos joku ei osaa ajatella, minkälaisia 80-luvun dollarit on ollut, niin tosiaan 8 vuotta aikaisemmin tämä Portti ikuisuuteen elokuva kirjaimellisesti vei niinkin ison elokuvatuotantoyhtiön kuin United Artistin konkurssiin. Mm, se oli $45 miljoonaa niin, dollarin budjetilla. Niin. Ja tämä on 65. Niin just. Että tämäkään ei ollut kummiskaan niin kuin silleen, ei tuonut niin kuin budjettiansa moninkertaisena takaisin, mutta voitolle meni kummiskin. Kyllä se plussalla oli, mutta niin kuin siis ilman muuta semmoinen niinku pettymys oli lippuluukolla, koska tämä siis niinku, jäi tosi kauaksi Rambo 2:n tuloksesta, joka oli sitten joku 200, reilut 200 miljoonaa, mutta tämä sitten toi ehkä vaan niinku 1,5-kertaisena. Lunttasin tuossa tosiaan, että USAsta toi vähän vajaa 60 milliä ja tota, maailmanlaajuisesti 130. Okei, eli käytännössä niinku, no, tuplas itsensä, mutta niin, ei nyt niin hyvin, että sitä olisi kannattanut hirveästi ruveta fanfaareja. Joo, kyllä siinä varmasti tuotantoyhtiö Karolko ja Mario Kassar ja Andre Vaina odotti varmaan vähintäänkin 2:n verosta hittiä, ja Stallone varmaan kanssa, mutta siinähän oli semmoinenkin tekijä varmaan tähän, että niin kun, siis kun siinä missä toi Rambo 2 on justiin niin kun tosi tämmöinen amerikkalais kipeä aihe, tämä sotavangit ja Vietnamin tappio, niin siihen pui näitä ongelmia. Niin sitten taas Rambo 3 pui sitten tätä Afganistanin miehitystä ja Afganistanin kansaa ja tämmöistä. Niin mä veikkaan, että se ei ollut kotiyleisölle just niin, niin kuin tärkeä asia ja kiinnostava ei, asia. Siis ei, siihen ei ole lähestymispintaa ja siis tota, jos mietitään nyt, niin onhan tässä niin kuin silleen ihan todella todella selkeät yhtymäkohdat Stallonen Rocky 4:een, että niin kuin pointtina ei ole suinkaan herätellä mitään syvällisiä ajatuksia, vaan pointtina on nimenomaan ruokkia sitä kylmän sodan mentaliteettiä siinä, että ne jokut pahat, me hyvät ja nämä molemmat leffat tukee ihan täysin sitä samaa kaavaa. Että sama setti oli toki kakkosessakin, mutta siellä oli Cameronin käsikirjoitus taustalla, joka edes vähän niin kuin yritti saada sitä jonkunlaista pointtia siihen. Myöskin siinä, että vuoteen 88 tultaessa, tämä oli jo auttamasti vanhanaikainen, tiedätkö, kun siis siinä oli jo Gorbachev tullut ja perestroikka jylläs ja oli niin kuin, tiedätkö, nähty näitä, kun tiedätkö, Reagan ja Gorbachev hymyilee tällä ja ei tästä ollut kuin vuosi enää siihen, kun toi Berliinin muuri sortui, että niin kuin pikkuhiljaa lopuajan merkkejä. Niin, mutta niin kuin pointti oli siinä, että tässä kylmä sota alkoi osoittaa jo niin kuin tällä hiipumisen merkkiä toisin kuin sitten tässä vielä, se oli ihan ajankohtaista asiaa tässä Rambo 2:n aikaa, että niin, siis niin kuin periaatteessa tällä jälkeenpäin voi ajatella, että niin historia voi välillä liikkua nopeinkin askelin kyllä. Joo, ja tässä nähdään periaatteessa tämä, että tota, aina kannattaa miettiä tosiaan niin kuin tämänhetkistä maailmaa, kun teet elokuvaa ihan sillä kannalla, että tosiaan, että millä tavalla sä pystyt resonoimaan nykymaailmaa ja yhteiskuntaa siihen sun omaa elokuvaa. Mutta tässä on malliesimerkki siitä, että jos sä olet liian paljon kiinni siinä nykyhetkessä ja panostat sen koko elokuvan vain ja ainoastaan siihen hommaan, niin
se vanhenee yhtä hyvin kuin maito, että se on niin kuin parissa vuodessa niin hapanta, että tota, se ei enää resonoi yksinkertaisesti. Joo. Trendit ja muuttuu, mielialat muuttuu ja that's it. Oliko se vielä niin sitten, että siis neukut oli vetäytynyt jo Afganistanista, niin kun tähän, kun tämä tuli ensi iltaan, niin se oli vissiin joku 3 kuukautta aikaisemmin vetäytynyt. Jotain semmoista. Että niin kuin tämä oli niin kuin, siis jo niin kuin ensi illassaan tämä oli kontekstilta jo vanhentunut. Että se oli varmaan, siis voi pitää, että se varmaan oli yksi iso syy tähän, että miksi tämä loppasi. Ja se, että niin kuin se kertoo Afganistanista eikä niin kuin amerikkalaisista sitten. Niin kuin, ehkä se. Mutta tota, edelleen, siis en mä tiedä, että siis, no okei, ehkä voidaan sitten sanoa, ehkä niin kuin myös kannattaa mainita sitten toi, tota, toi siis elokuvan muut näyttelijät, eli Richard Crenna tässä tosiaan, mä en tiedä mitä se Eversti tekee siellä etulinjassa salaisella tehtävällä, no, ja siis tää just pitää sanoa, että siis Hot Shots 2:ssa se niin kuin uusi rooli, parodioi itseään. Parodioi itseään, mikä on ihan loistavaa kyllä. Kyllä. Sitten tämä pahis, mikä on tässä, eli Mark de Jonge esittää tätä Zazen kenraali, mutta niin. Aika sarjakuvahahmo. Joo, sarjakuva, ja siihen, että tässä ei ole sellaista aitoa uhkavuutta, mitä sitten taas Steven Berkovilla oli tuossa kakkosessa. Se on tosiaan tota, satana. Puhumattakaan Sheriffi Teaslestä. Puhumattakaan Teaslestä, ja Teaslessähän on tietysti totta kai pahiksena on se mielenkiintoinen asetelma, että se ei varsinaisesti ole edes pahis. Niin. Kumpi on ykkösessä pahis, Rambo vai Teasle? Se on väittelykysymys, mutta niin kuin tosiaan tässä on silleen niin kiillotettu kultasankari kuin olla ja vaan voi kimaltelee kirjaimellisesti auringossa, ja sitten tosiaan pahis on niin sarjakuvamainen pahis kuin olla ja vaan voi. Ainoa oikeastaan, mikä tästä Mark de Jongin roolisuorituksesta on jäänyt elämään, on nämä yksittäiset hassusti tulkitut repliikit. Et silleen sarjakuva venäläisittäin aksentilla väännetty. Spetsnaz! Spetsnaz! Report! Spetsnaz! Who do you think man is? God? God? No, God would have mercy. He won't. Ja sitten me katsottiin tuosta toi nopeasti toi poistettu kohtaus, että siinä kun kaikki muistaa tämän repliikin tuossa, että kun se sanoo Who are you? I'm your worst nightmare. Niin tässä oli vaihtoehtoinen repliikki, että I'm just a lost tourist. Ei toimi kyllä yhtä. Otetaanpa uusiksi. Tiedätkö muuten hauskaa yksityiskohta, pistin merkille. Tässä ei ole yhtäkään naisrepliikkiä. Joo, tosiaan ei yhtään ainakaan niin kuin silleen englanninkielistä. Yksi ainoa naisrepliikki tulee mieleen. Afgaani vangit siellä venäläisessä tyrmässä, niin kun osoittaa sormella ja sanoo jotain. Sanoitko ne mitään? Niin se on jotain. Hato. Siis, okei, joo, okei. No siis, okei, sanotaan näin niin kuin ymmärrettävää naisrepliikkiä. Ja siis toisin sanoen tässä ei ole yhtäkään kauhean merkittävää naishahmoa. No ei kyllä ensimmäistäkään. että niin kuin, kyllä en yhtään ihmettele, tiedätkö, että siis joo, sekin saattaa muuten olla yksi tämän niin kuin kompastuskiviä, koska niin kuin, siis kakkososa meillähän oli tämä vietnamilainen Cao Bao. Joo, sissi ja tällainen niin kuin kohtalaisen vahva naishahmo, mutta ei muuten ei ykkösessäkään. Ei ykkösessäkään silleen ole, että siinä on siviilejä muutama, no mutta sitten siinä alussa on tämä Delmarin äiti on siellä ja tälleensä, mutta tota, tietysti ykkösessä nyt on sitten myös, se on häirivä. Siinä on se, että se on ihan oikea elokuva. Niin, verrattuna niin kuin näitä kautta. Joo, mutta enemmän, siis, niin kuin, ei, siis kyllä mä oon aina tykännyt tästä kakkoa. Siis tämä mun mielestä niin kuin, tämä saa ehkä vähän niin kuin liikaa flagia siitä. Mä en oikein tiedä, että siis niin kuin monetkin ihmiset, jotka mä tiedän, että tykkää kakkosesta, niin tuntuu vihaavan tätä kolmosta, mutta mä en oikein ehkä ymmärrä. Siis tässä on nämä muutamat puutteet, ja tämä on ehkä pikkusen liian pitkä, mutta niin kuin nämä, siis mun mielestä tämä helposti kompensoi tämä, niin kuin tämä, nämä toimintakohtauksia, niin kuin yksinkertaisesti räjähtävyys, ja niitä on niin perkeleesti. Iso skaala. Tämä on niin isolla skaala, tämä on huomattavasti niin kuin suuremman luokan toiminta-elokuva kuin kakkososa sitten. Että näkyy myös kuvauksessa, että puhutaan niin kuin paljon isommista laajakuvista ja tälleensä, että on niin kuin oikeasti tultu siihen tulokseen, että kun sitä rahaa on nyt poltettu niin saakelisti, niin se on parempi myös näkyväkin sitten jossakin. Mm. Ja tota, sanotaan nyt tälleensä, että minä ymmärrän kyllä ihan jokaista ihmistä tässä maailmassa, jotka ei tästä elokuvasta pidä, mutta
Mä itse olen aina pitänyt tästä myös samalla tavalla kuin kakkosesta, että vaikka mä nauraa kekotan näille elokuville tälleen myöhemmällä iällä ja muuta vastaavaa, niin en mä voi hyvänen aika vakavalla naamalla sanoa, ettenkö mä joka kerta jollakin tavalla nauttisi siitä, kun tämmöistä höttöä kahtoo. Ei pelkästään sen takia, että on nostalgialasit päällä, mutta niin kuin sanoit, se niin kuin kaikki on vaan yksinkertaisesti niin näyttävää, niin siistiä ja myöskin, ja siis niinku ihan erikoismainintana pitää mainita niinku siis tämä mahtava niinku teekö ultimate itsensä lääkitsemiskohtaus, että jos sulla on niinku tästä mennyt tiiäksä, tikku niinku kyljestä läpi, niin ei mitään, revi se irti käsi, ota panos, avaa se, pistä ruudit sinne haavaa ja tulta sytytä. Ja ei mitään. Seuraavassa kuvassa se kiipee köyttä, niin kuten mitään ei ole tapahtunut. Ei yhtään mitään. Niin. Tässä näkyy just se, että myös nämä tosiaan tehosteet, mitä on tehty, praktikaaliefektit, että squibejähän tämä elokuva on ihan siis väärällä. Siis todella paljon. Makeita ja mitä mä niin arvostan tätä niin kuin praktikaalien määrää ja siis niin kuin mä arvostan sitä, kuinka vaikeita nämä otokset on ollut teko ajatukseen ja myös vaarallisuuden takia, koska siis kyllä ne squibit pamahtaa. Kyllä, siis se on räjähde sisällä, niin. Vaikkakin pieni ja tälle, niin kyllä se jonkun verran täsähtää kuitenkin. Just näin. Ja mikäs tämä nyt tehosten maestro italialainen olikaan? Tämä? Niin, siis tämähän oli tehnyt justiin, mä en tiedä missä, kuinka paljon se näistä on tehnyt, mutta siis se mä ainakin tiedän, että sen justiin kylkiefektin, sen elokuvan hienomman efektin, niin se on tehnyt ainakin. Eli Giannetto de Rossi, joka on, tunnetaan paremminkin Fulsi-elokuvista erikoistehosten miehenä, eli tehnyt Zombie Flesh Eatersiin, Beyondiin, City of the Living Dead, ja siis lukemattomiin muihin, Hautetension uudemmista, mitä kaikkea, vitu Sergio Leonen elokuvia, siis todellakin veteraania. Tässä se oli tekemässä, ja piru vieköön, kun mä en muista missä dokumentissa se puhui tästä Rambo kolmasesta. Se ei ollut todellakaan Rambo kolmasen ekstraalla, vaan jossain se puhui, ja sitten sanoi, että ei tykännyt hirveästi Stallone ja jene, mutta kun mä en muista niin tarkkaan, niin ei mennä siihen, mutta niin kuin, kyllä, kaiken kaikkiaan, hienoa jälkeen on kaikki tehnyt kyllä niin kuin nämä, no ja sen, ei nyt tätä Kässärin puolesta, mutta Kässärin ja ohjauksen puolesta on aika paljon toivottavaa, että siis se ohjauksen taso, kun tämä Peter McDonald, joka tässä niin kuin nimellisesti vastaa, niin kyllähän siinä hyvin vahvasti on aistittavissa sama meininki, mitä kakkosessa oli, että Stallonen haamuohjaus on vahvasti läsnä ja tälleen, että joo, pidä sinä huolta, että kamera pyörii ja se osoittaa oikeaan suuntaan, niin minä teen sitten nämä selvät sävelet siitä, että mitenkä tehdään ja mitä tehdään. Niin mä kerron sulle, mitä tässä kuvassa tapahtuu ja huolehdi sä näistä tylsistä hommista, tiedätkö, että miten se joku toimii ja tällä. Että, niin. Ja se näkyy aika vahvasti siinä, kun me katsottiin siis tosiaan tämän elokuvan vaihtoehtoinen loppu. Ja siinä oli juurikin tämä, että kun elokuvan lopussa, nyt sitten taas kerran spoilereita sinne yleisöön, mutta elokuvan lopussa tosiaan kun Trautman ja Rambo lähtevät Afganistanista pois, niin vaihtoehtoisessa lopussa Rambo sitten pysäyttää auton ja sanoo, että hänen on pakko jäädä tänne, että täällä hänen, niin kuin, täällä hänen loppuunsa on käsillä. Ja niin kuin, että my circle is complete, koska alussahan pedataan se, että mä etin itteeni siellä luostarissa ja tällä, että periaatteessa se on niin kuin siinä mielessä hahmon arkin kannalta parempi loppu. Siis, että ne ei ole itse asiassa hyvää kirjoittamista, että Rambon tyylinen hahmo löytää rauhan sodasta, niin, se on hyvä. Että mä en oikein tiedä, että miksi ne on luopunut sitä. Koska se oli niin päin vittua ohjattu, että se näytti tosi tyhmältä. Niin, ehkä se olisi ollut, ehkä jotenkin vähän niin kuin dramaattisempi olisi voinut olla. Jotenkin, ja myöskin se, että olisiko ne sitä pedannut sillä lailla, että tiedätkö, että niin kuin, tämä tulee hirveä hitti, ja me ei haluta jättää tätä sellainen cliffhangeria, että seuraavakin kertoo Afganistanin sodasta, tiedätkö. Niin kuin, voisiko siinä taustalla jotain tämmöistä ajattelua sitten? Se on myös täysin mahdollista, että siis hyvinkin mahdollista itse asiassa, mutta mä kyllä niin kuin väitän kiveen kovaa, että se on todennäköisesti sitä ohjauksesta, koska siis se kohtaus oli niin epävireinen kuin olla ja vaan voima. Niin se on, tiedätkö, kun näkee semmoisen niin kuin B-leffan, Ö-luokan B-leffan, joka niin kuin sä pystyt näkemään, että täällä on vitu hyvä idea taustalla, mutta kyky toteuttaa on silleen niin kuin jossakin täällä. Joo, kirjoitus huono ja siis näyttelijöiden anti on huono siinä. Että Rytmityks, kaikki kusee ihan miten sattuu. Niin, että idea aivan helvetin hyvä ja ehkä jo kirjoittaminenkin oli silleen, niin kuin, että dialogi oli silleen doable, menee tämmöisessä kohtauksessa, tämmöisessä elokuvassa, mutta se vaan, että se koko yleisrytmitys siinä oli niin pöljä, että ehkä ihan parempi, että se leikattiin pois sieltä.
Hei, jos sun pitäisi antaa tähtiä, niin mitä sä antaa? Se on 2.5-3, siis silleen, 3 ei ole huono arvosana siis siinä suhteessa, että kuten sanottu, tässä nyt ei puhuta mistään niin kuin maailmanluokan mestariteoksista, mutta hitto viekö, tässä puhutaan semmoista elokuvasta, joka kanssa on aina hauskaa, niin en mä voi hyvällä omalla tunnolla tätä niin kuin huonoksi filmiksi sanoa siinä mielessä. Ja kyllä mä ehkä kallistun sinne 2.5 suuntaan, koska kyllähän tässä niin kuin vähän on tämmöinen alamäki aistittavissa, joka ehkä seuraavan osan kohdalla saattaa ottaa pienen nytkähdyksen ylöspäin. Joo, mä oon ehkä sillä mielessä eri linjoilla, koska siis paitsi mä oon aina tykännyt tästä, tää on siltikin, tää on kuitenkin myös mulle niinku sellainen niinku aika nostalginen elokuva, että tää on tullut nähtyä niinku ihan killinä ja tällä, että vitsi, tää on kova ja tällä. Ja siis niinku nyt mä yllätyin tällä, että taas pitkästä, tai no ei, se ei se ole niin kauhean pitkästä aikaa, että vastaahan me hikisissä leffanörteissä nää katsottiin, no on tästä varmaan 3 vuotta. Ehkä mennyt hetki aikaa. Niin, sitten. Mutta on mä senkin jälkeen kattonut nimenomaan tämän 4K Ultra, mikä on tässä. Ja siis niinku Tää viihdyttää aina. Mutta siis mä en millään muista, mitä mä nyt tällä kertaa annoin tuolle 2. Mutta mä sanon tälle 4 tähteä, mutta siis for the record, jos mä sanoin tuolle 4 tähteä, niin kyllä mun mielestä 2 on huomattavasti parempi, ja tietysti 1 on huomattavasti parempi. Mutta mä annan 4 tähteä, se on ehkä vähän eri syistä kuitenkin, että tää on siis niin kuin nimenomaan vain ja ainoastaan näistä niin kuin massiivisista kohtauksista kyllä. Ja siis sitä ylipäänsä menevyydestä ja viihdyttävyydestä, niin mennään siihen. Se on hyvä. 4. elokuva tässä ohjelmassa on John Rambo, tai pelkkä Rambo, ihan riippuen alueosasta, missä maailmaa asut. Ja elokuva vuodelta 2008, ja ohjaus on itse John Rambo, John J, Sylvester Stallone, baby! Ensimmäistä ja toistaiseksi ainoa kertaa ihan virallisesti, omalla nimellään. Kyllä, tai siis Rambo-elokuvassa. Kyllä, nimenomaan. No niin, hei, Rampohan on palas tässä nyt sitten niin kuin 20 vuotta myöhemmin. Kyllä. Eli 88 viimeksi ollaan nähty Rampo, ja nyt sitten hän tässä elokuvassa asuu tuolla Myanmarissa, Burmassa. Taimaassa asuu, niin, mutta Taimaassa. Elokuva tapahtuu sitten Burmassa. Joo, eli tosi elämän tämmöinen kriisipesäke, missä on tämä pitkään ollut sisällissota. En tiedä kuinka kauan, 10 vuosia varmasti. Elokuvassa puhuttiin 60 vuodesta ja elokuva alkaa olla kohta 15 vuotta vanha, niin laskepa siitä sitten. Niin. Mä en ainakaan ole tiennyt, että... Tai tiedä, onko se loppunut vai ei. Epäilen hyvin vahvasti. En ole ottanut itsekään asiasta selvää. Mutta... Nämä on just näitä tämmöisiä, mitkä ei meillä täällä niinku tällään uutisotsikoihin pääse, koska niinku tämä ei ole niinku sellainen suosittu kriisi, niin sanotusti. Ja näin voidaan asia ilmaista, kyllä. Mutta elokuvahan oli varsin suosittu, ja eikä syyttäkään, koska Rampo tosiaan palasi, ja sitten oli Taimaassa, ja sitten semmoinen uskonnollinen hihuliporukka tulee siihen, että viitty, heitä meidät tuonne Burmaan. Että... Viedään Raamattuja ja vähän Jumalan sanaa. Näin on, niitä heitä meidät sinne, ja Rampo on sillä lailla, että vittu, en kyllä varmasti. Mutta sitten Julia Bench, eli tämä viehättävä naishenkilö tässä porukassa saa ylipuhuttua jollain keinolla. Sitähän meillä ei muuten näytetä siinä. Sitä ei näytetä, että mikä tämä lopullinen keino on, mutta siinä on tämä kohtaus, missä Julia Benchin näyttelemä hahmo tosiaan vetoaa Rambon ihmisyyteen. Niin yllättävää kuin se onkin, niin sieltä kaiken kyynisyyden ja muun vastaavan pohjalta löytyy sitten vielä se yksi muren inhimillisyyttä. Ja se pitää huomata, että tässä tämä niin kuin Rambo on ihan erilainen hahmo kyllä tässä elokuvassa. Tämä on hyvin, hyvin paljon tämmöinen paljon niin kuin kyynisempi henkilö. Joo, siis sana kyynisyys on vahvasti läsnä. Kyllä. Siis ylipäätään se, että elokuvassa kirjaimellisesti, millekä vähän naurettikin tuossa, niin Stallonen ensimmäinen laini elokuvassa on fuck off, okay. Niin, fuck off, okay. Ja sitten fuck the world, kun se sanoo niin. Mutta kaikesta tästä huolimatta niin lähtee sitten heittämään tätä hihuliporukkaa tuonne Burmaan ja siellä sitten niin kun joutuu merirosvojen hyökkäyksen kohteeksi, nehän tapetaan siinä sitten, mutta siitä huolimatta pääsevät kuitenkin kohteeseen ja sitten Rambo palaa takaisin. Mutta kuinka ollakaan, tämmöinen paikallinen sotilasjuntta sitten Burmassa saa sitten nämä nakeliin nämä länsimaiset tyypit sitten ja vangitsee ne ja sitten semmoinen tyyppi tulee sanoa Rambolle, että viitto, että mä oon palkannut tämän ammattisoturiliigan tähän. Kirkko maksoi nämä palkkasotilaat hakemaan ne pois sieltä ja nyt tarvittaisiin venemiestä. Niin, venemies, että voitko taas näyttää, että mihin heitit sen.
Ja siinähän sitten alkaa pelastusoperaatio ja sitten hyvin samalla lailla kuin Rambo 2 ja Rambo 3. Tämähän elokuva ei kauheasti niin kuin juonella mässäile. Että... Eipä kyllä, ei. Mässäilee senkin edestä sitten paljon muulla. Kyllä. Eli tämä on periaatteessa käytännössä niin kuin yksi iso toimintakohtaus, kun se lähtee liikkeelle. Eli kun ne sinne sotilaiden leiriin hyökkää sinne, niin sitten se on loputon määrä vyörytystä sitten. Ja... Joo, ja se vyörytys alkaa jo siinä alkaisessa vaiheessa, että tosiaan se ei vaan, se siinä missä niinku elokuva alkaa siitä, että näytetään näitä burmalaisten sotilaiden kansanmurharaakuuksia, siellä pistetään lapsia vartaaseen pistimelle ja joo, naisia raiskaillaan ja kaikkea muuta, siis todella niinku ilkeätä vastenmielistä kuvastoa, mutta sitten jossakin vaiheessa se homma pääntyykin ympäri ja sen jälkeen se on Rambo, joka hoitaa kyllä, tämän varsinaisen niin kuin väkivaltamässäämisen. Ja joo. Tämä on niin kuin tunti 27 minuuttia putkeen yhtään vituun tykittämistä. Ja niin kuin täytyy sanoa, että niin kuin siis tämä on paljon täynnä sellaista kuvastoa, mikä yleensä kuuluu niin kuin exploitaatioelokuvaan. Kyllä. Ja niin kuin pienen budjetin elokuvaa. Ja eikä nyt Rambo varmaan, ei tämä nyt ihan älyttömän isolla budjetilla tehty kuitenkin, mutta siis kuitenkin mä lasken tämän Hollywood mainstream-elokuvaksi. Tämmöisen, niin kuin, vaikka tämä ei ole ison studion elokuva, mutta kuitenkin tämä on levitetty sellainen niin studiokoneiston kautta ja siis sellainen laajalle levinnyt elokuva. On joo, ja Rambo on iso franchise, niin, että niin kuin vaikka se on tuossa vaiheessa ollut 20 vuotta vanha ja sillä ei ole oikein tehty siihen 20 vuoteen yhtään mitään, niin kyllä mä väitän, että amerikkalaiset tosiaan elokuvayhtiöt on pitäneet kiinni tästä IP:stä ihan sillä, että joku kaunis päivä tällä vielä tehdään fykyä ja näinhän tällä sitten tehtiin. Kyllä. Joo, siis, tämä mun mielestä oli iso hitti kyllä. Tämä oli. Tämähän oli Stallonen tosiaan toinen paluuelokuva. Että ensin tuli Rocky Balboa ja sitten tuli John Rambo heti kyllä perään. Ja molemmat oli tämmöisiä niin kuin suhteellisen lainausmerkeissä pienellä rahalla tehty. Ja justiinsa franchisea uudelleen lämmittelyä. Ja nämähän myös vähän niin kuin laukasivat lajissansa myös tämän, mikä vielä tänäkin päivänä jatkuu, niin, tämä nostalgialla rahastaminen. Niin, ja kyllä. Nämä on yksi, ja sekä Rocky että tämä Rambo 4 on yksi ja harvoja elokuvia tästä koko helvetin boomista, mitkä on toimii ja niin kuin poikkeuksellisen hyvin kyllä. Poikkeuksellisen hyvin. Ainakin tämä Rambo. No siis kyllä Rocky on se toi... Rocky Balboa, se on ihan hyvä, on mutta fine. Kyllä mun mielestä Rambo oli se, mikä räjäytti tässä genressä potin kyllä. Kyllä, ja siis se on, minun mielestä se on hirveän hauskaa siinä mielessä, että me katsotaan, että kumminkin Stallonen tyylistä elokuvan tekijää, joka loi uraansa, ei pelkästään, niin totta kai se lähti kunnolla käyntiin Rockilla, mutta niin kuin silleen, mistä Stallonen muistetaan, on nimenomaan nämä, että se hullun kilto silmissään juoksee viidakossa ja tappaa kaikki. Mm. Niin jotenkin se onnistui vielä tämän elokuvan kohdalla, tämän niin kuin vanhan liekin vielä, ei pelkästään sytyttämään, mutta laittamaan semmoiseen roihuun, että se vähän niin kuin yllätti kaikki. Joo. Ja mä muistan, kun tämä tuli, ja siis tämä oli siis iso hitti, ja tämä oli niin kuin ensimmäisiä, missä käytettiin viraalimarkkinoinnissa tämmöistä internettiä, tai no ei tietenkään internettiä ollut eka kerta, mitä se sitten käytettiin, mutta siis tämmöistä vähän niin kuin vuodettiin tahalteen niitä näitä... Vahingossa lipsahti. Niin, verisiä kohtauksia, eli siinä on se, kun Rambo lopussa, kun se ampuu sillä raskaalla konekiväärillä äijä ihan pillun päreiksi. Ihan hilloksi. Ja sitten toinen, missä se niin kuin veneessä niin kuin räjähtää niitä äijää, pääräjähtää. Ja sitten oliko siinä se, niin kuin se rekka-autossakin, kun niitä äijä mossattelee tälleen. Sitten mä muistin, että ai maan kautta, siis Rambo on palannut ja tää on vittu suoraan Braindeadista, että holy shit, tää pitää heti ekana iltana nähdä kyllä. Kyllä. Ja enkä kyllä täytyy sanoa, en pettynyt silloin 2008, kun tuoreena näin sen ensi illassa kyllä. Ja niin, no se nyt tietty, jos nyt tästä pitää vähän negatiivista sanoa, niin siis okei, mun mielestä on vähän erikoista. Että tää on selvästi kuitenkin, vaikka tää on kohtalaisen kyyninen ja brutaali elokuva, tää on silti kuitenkin niin kuin, tää kauhean realistinen elokuva kuitenkaan, niin vähän kummallista ehkä, että siinä käytetään sitä oikeaa uutiskuvastoa kyllä. No joo, se on. Ehkä, siis jos mä olisin ollut Stallone ja mä teen sen Director's Cut, me katsottiin siis teatteriversio ja tää on se mun mielestä se oikea versio, eli sitä Director's Cutista on niin kuin lyhennetty väkivaltaa ja lisätty dramatiikkaa, niin, mutta enimä, jos mä olisin tehnyt Director's Cutin, mä olisin ehkä poistanut sen. Niin kuin se on tietyllä tapaa. Mä oon sun kanssa ihan samaa mieltä tietyllä mielessä tuossa. Ja samaan aikaan sitten on se, että kun Rambosta on se 20 vuotta, niin toi on vähän semmoinen tietynlainen niin kuin slap in the face siinä suhteessa, että jos nyt ihan niin kuin puhutaan näistä kahdesta Rambosta, kakkosesta ja kolmosesta, mitkä niin kuin
periaatteessa on luonut tämän Rambon niin kuin myytin ja ikonian niinkin sanotusti, niin se on juurikin nimenomaan tämmöistä, että otetaan periaatteessa todellisia konflikteja ja tehdään niistä vähän tämmöistä niin kuin sarjakuva-meeninkiä, että se amerikkalainen sankari kiristää otsapanna ja lähtee näyttämään etnisille porukoille vähän, että mitenkä sitä maailmaa johdetaan, niin se, että elokuva alkaa sillä, että näytetään ne sodan todelliset julmat kasvot, että siellä on kuolleita lapsia ja muuta vastaavaa jorpakossa makaa ja tälle, että siinä vähän niin kuin muistutetaan katsojaa siitä, että vaikka me ollaan tämmöisessä elokuvasarjassa, niin sota ei ole kiva asia. Niin, se on todellinen aihe. Ja muutenkin, jos mä nyt oikein muistan ja ymmärsin, niin siis tämä oli niin kuin, tavallaan niin kuin Stallone halusi oikeasti huomioon näille tapahtumille. Et siinä mielessä, niin kuin, okei, vaikka mä tässä kritisoin, mutta kuitenkin kolikon kääntöpuoli on se, että niin kuin, sulla on kuitenkin aika niin kuin, kuuluva foorumi tässä. Kyllä. Että niin kuin, varmaankaan... Me ei välttämättä niin kuin nyt puhuttaisi Burman konfliktista ilman tätä elokuvaa. Ja varmaan monet ihmiset on sillä, että enkä mä tiedä, olisin mä ikinä edes kuullut siitä tai kiinnittänyt kauheasti huomioon. Mutta siis kyllä tämä on semmoinen, siis niin kuin täynnä semmoista matskua, niin kuin mikä niin kuin varmasti kyllä niin kuin herättää huomioon kyllä. Ja siis jotenkin musta tuntuu, että Stallone näin kuin 60-vuotiaana vanhana miehenä tekee aika vihasen tuntuista elokuvaa kuitenkin, ilkeämielistä. Nimenomaan. Sitten sana vihainen ja ilkeämielinen, ne on molemmat hyviä sanoja kuvaamaan nimenomaan sitä mentaliteettia, millä tähän on lähdetty. Ja toi niin kuin, omalla kohdalla silloin, sanotaan nyt näinpä, että tässä iässä varmasti olisin jo Burman konfliktista tiennyt jo yhtä jos toistakin, mutta silloin aikanaan, kun tämä on tullut 2008, niin kyllä se oli aika lailla tämän elokuvan ja Mad Men Turesin jakson perusteella se, että mitä niin kuin tiesi suurin piirtein Burman konfliktista. No. Että niin kuin, siinä mielessä vähän niin kuin hassua sanoa se, mutta Rambo on sivistänyt pientä ihmistä niinkin sanoakseni. No hei, elokuva voi joskus tehdä niin. No se on totta. Sitten toinen kritisoinnin aihe, mikä mulla tässä on, niin on se, että tästä puuttuu täysin niin kuin semmoinen vahva pahis. Laissa se, kyllä. Et meillä on se komentaja, ja se jää hyvin etäiseksi hahmo. Sillä ei juuri mitään niinku repliikkejä siinä. Mm-hmm. Ja mä en tiedä mikä se on vaan ilkeä äijä, mikä ilmeisesti tykkää sitten pikkupojista myös. No sitäkin ilmeisesti joo, että ainakin se tehdään yhdellä kohtauksella aika selväksi, joo. Että jotakin tämmöistä siellä tapahtuu suljettujen ovien takana. Mutta siis katso, kun meillä on Teasel ykkösessä, sit meillä on toi... Steven Berkoffi. Niin, Badovski. Ja sitten meillä on Zangief. Kuka tämä? Mark de Jongin näyttää. Mark de Jongi. Mutta siis, minäkään sitä nimeä. Niin, mutta niin kuin, kuitenkin meillä on selkeästi niin kuin tämmöinen hahmo. Kyllä. Selkeä persona sitä vastassa. Että niin kuin, olisi ehkä voinut vähän lihaa luiden ympärille. Ja sitten vähän niin kuin, että mitä ne edes halusi näistä lähetyssaarasta. Niin kuin, teekö sinne mitään motiivia siihen? Muuta kuin, että ne on länsimaisia. No siinähän, joo, siis sanotaan tälleen, että mä ymmärrän ihan täysin sun pointin tuossa asiassa ja lajissansa on jopa tietyllä kohtaa samaa mieltäkin sen kanssa, mutta miten mä itse taas puolestaan näen, se on itse asiassa ihan hyvä asia, että siellä ei ole mitään pääpahista silleen, että se koko paska ei kulminoidu yhteen ihmiseen, että se tavallaan leimaa sitä alun uutissegmenttiä siinä, että nyt meillä on Burman kriisi ja tämä on niin kuin, tämä ei ole periaatteessa tämä yksi poikkeuksellisen sadistinen tyyppi, aivan. Vaan tämä on tämä koko vitun juntta, joka on ihan sekaisin. Kyllä, eli niin kuin tämä itse niin kuin se tilanne on se, niin kuin se periaatteessa se villain siinä. Vähän niin kuin joo. Vähän joo, kyllä, siinä on ihan hyvä pointti. Mutta okei, kolmas kritisoinnin aihe ja se iso elefantti huoneessa, mistä varmaan voidaan olla kummankin samaa mieltä. Että tässä käytetään hirveästi niin kuin CGI ja tämmöisiä komposoituja niin kuin digitaalisia veriefektejä. Ja siis niin kuin, vaikka tässä on paljon myös praktikaaliefektejä, niin niistä. Kyllä tämä silti ne pistää silmään ne pahasti. Ainakin osa niistä toimii. Mutta sitten se on osa, joka ei toimi, ja se on aina vähän semmoinen, tiiäksä, mikä mä silloinkin heti, kun mä näin tuoreeltaan, niin kiinnitin huomioon, että vähän, että vittu, ehkä vähän olisi voinut niin kuin, tiiäkö, niin kuin katsoa sillä silmällä, että niin kuin poistaa niitä ilmiselvimpiä. Ja... Joo, ja siis nyt kun sitä katsoo tälleen, tietysti kun elokuvateatterista mä aikanaan näki, niin silloinhan se oli totta kai silleen, kun kaikki on uutta. Niin ei osaa katsoa sillä lailla. Et sä kiinnitä silloin huomiota, mutta nyt kun sä tiedät, mitä elokuvassa tapahtuu, nyt sä tiedät, mitä niin kuin kohtauksien rakenne on, ja
hahmojen meiningit ja muuta vastaavaa, niin et sä kiinnitä enää niihin huomiota, vaan sä kiinnität yksityiskohtiin. Ja sitten siinä vaiheessa alkaa olla vähän silleen, että tolleen 70-tuumaiselta television ruudulta näkyy terävä piirtona se, kuinka niinku CGI-nuoli jätkän jalassa heiluu kahteen suuntaan. Niin joo. Sitten... Ja siis tuommoinen niinku, vielä niinku se, että niinku, toi olisi semmoinen, mikä voisi helposti tehdä oikeasti. Come on, jopa minä osaisin. Mäkin osaisin. Niinku, ei sen tarvita muuta kuin Jeesus-teippiä ja keppi. Suurin piirtein. että niinku, vittu, siitä kyllä niinku on pakko antaa niinku, vähän risua kyllä. Niin. Joo. Ja sit tosiaan se, että näytetään valitettavan monta kertaa tosi selkeässä lähikuvasta, kun tyyppiä ammutaan ja näytetään sen takapäin, että selässä niin tulee reikä, niin se on niinku liimattu hyvä, niin, ettei... Photoshopilla niinku. Joo, niin. Nimenomaan. Että niinku pois tommosia oikeesti. Niinku. Jos se niinku, että jos teette, jos teillä on sitä efektikuvaa siinä, niin käytä eri kuvakulmaa sitten, se ei ole niin, tiedätkö sä, ilmiselvä siinä. Niin, tai siis ylipäätään, no totta kai joo, pitää muistaa se, että 15 vuotta vanha leffa, että niinku, ei silloin tietokoneefektit ei ole ollut sitä, mitä ne tänä päivänä on, mutta for fuck's sake, kai nyt hyvänen aika jonkunlainen renderöinti on silti ollut olemassa. Niin, että... niin ja siis sillä lailla, että yksinkertaisesti poistaa vaan niitä huonompia, niin kuin, ja niin. Jotain semmoista. Mut, niin. Mutta siis ymmärtääkseni sitten siinä Director's Cutissa, mitä mä en ole ikinä tosiaan nähnyt, niin se on joitain, näitä on poistettu joitain. Ja siis ylipäänsä niitä raakuuksia, niin kuin esimerkiksi lasten tappamista ja näitä siis on poistettu. Nimenomaan raakuuksia on poistettu, CGI-efektejä ei ole yhtään sen enempää viilattu. Okay. Sillä on tyyli yksi kohtaus, missä niin kuin, luin, että tota, tämä oli poistettu sen takia, että Stallone oli ihan suoraan sanonut, että tuo efekti on niin paska, että se pitää ottaa pois. No ilmeisesti Stallone on ollut monta kertaa, se on ollut niin raaka, sillä on silmätkin tällä, ei pysty katsoa, koska siinä on aika paljonkin mieletä huonoja tehosteita kyllä. Joo, mutta siis ylipäätään tosiaan se, että siellä suurin osa Director's Cutista, mitä siinä on leikattu pois teatteriversiosta, niin on, tai Director's Cutista, Extended Cutista, millä nimellä sitä ikinä haluaa kutsuakaan, mutta tota, suuri osa leikatusta asioista on näitä niin kuin tylyimpiä väkivaltajuttuja, ja niitä on korvattu sitten myöhemmin elokuvan sisällä hahmon kehityskohdilla ja tämmöisellä. Yksi itse asiassa on ihan jopa, mä ymmärrän, että sitä ei ole tähän jaksettu sisäistää, koska sillä ei ole oikein funktiota, elokuva pärjää ihan hyvin ilmankin sitä, mutta ihan semmoinen nice touch siinä suhteessa, että silloin kun se polttaa sen merirosvojen veneen siellä, niin se tota, tosiaan Director's Cutissa se tosiaan nakkaa sen vanhan puukkonsa sinne, polttaa todisteet niinkin sanoakseni. Okay. Ja sitten se joutuu myöhemmin sen takia takomaan itselleen uuden puukon. Tai no tässä... oikeastaan mieka. No niin, se on niin iso puukko. Joo, mä oon kautta, Rambulla on kyllä iso puukko tässä kyllä. Mutta joo, siis se tavallaan se on tosi, tosi kivaa siinä mielessä, siinä vähän niin kuin pestää sitä vanhaa maailmaa pois. Ja on kiva nähdä vanha Rambopuukko vielä yhden kerran ja tälleen, mutta sitten taas toisaalta, hei mä en, se on 20 vuotta kumminkin, niin kyllä mä ostan ihan täysin sen, että se joutuu nyt vaan tekemään itselleen uuden puukon ilman mitään dramaattista meininkiä tai tälleen, että siinä mielessä... Siinä mielessä ihan hyvä, että leikeltiinkin pois. Joo, en tiedä montako kertaa on tämän nähnyt, mutta siis jälleen kerran kun nyt katsottiin tässä, niin siis tuli semmoinen ajatus taas mieleen, että siis tiedätkö semmoiset elokuvat, jokut hyvin harvat elokuvat on semmoisia, kun sä katot niitä, ja kun siihen tulee sitten tämmöinen joku mättökohtaus, loppuhuipennus, tällainen, sä tunnet semmoista puhdistumisen tunnetta. Esimerkiksi kyllä. Sam Peckinpahin Wild Bunch on ilmiömäinen esimerkki tästä. Jotkut John Woon elokuvat voi olla hyviä esimerkkejä. Petteri Kakkonen. Petteri Kakkosen loppu. Hard Boiledin loppu. Ehkä se on vähän liian pyristä melkein joka kyllä, kohta. Niin. Mutta sä tunnet semmoisen katarsiksen, kun sä vaan niin katot sille. Ai. Ja sitten niin kun, vaikka se on raakaa, se on viseraalia ja veristä ja tällainen, mutta siis mun mielestä se tuntuu, että se tekee hyvää sielulle. Se on joo, siis se ylipäätään semmoisen fantasiamaailman näkeminen, mitä ikinä koskaan et haluaisi nähdä tosielämässä. Mm. Niin se on tavallaan, kun se erottaa sut tästä sun nykyelämästä ja maailmasta niin vahvasti. Niin. Se piirtää sen rajan hiekkaan hyvinkin selväksi, niin se on vapauttavaa. Se kyllä. On sen takia tämmösiä elokuvia. Just näin. Ja se piti vielä lisätä siihen, että ja Rambo 4, John Rambo, tai pelkkä Rambo, se on mun mielestä yksi näistä. Ja pieni miinus näistä CGI-efekteistä, mä annan 4,5 tähteä kyllä niin kuin...
Mä menen sillä nelosella ihan sillä, että tää loppujen lopuksi, jos ajatellaan tämmösiä niinku elokuvan sisällisiä asioita ja muita vastaavia, niin tää on rakenteeltaan siinä kannalta ihan samalla niinku kolmonen. Mm. Et niinku tosiaan substance over, nätti kuori ilman sisältöä. Niinkin sanotusti, että ihan juonellahan tämä ei tanssi, eikä hahmoillakaan tai muuta vastaavaa, mutta Herran Jumala taivaassa, kun tämä on nimenomaan viihdyttävää, tyydyttävää ja se onnistuu tietyllä tapaa mun mielestä paremmin raivoisa kuin kolmonen, koska se on nimenomaan raivoisa. Vihainen, kyyninen. No. Siinä ei ole tätä Amerikka-pullistelua niinkään paljon, siinä ei ole tätä, että... Eikä mitään opetusta. Ei mitään opetuksia, vaan se on sitä kylmää faktaa tiskiä, että tämä on tämä junttameininki tämmöistä fucking live with it ja... Ne. Tälleen, niin siinä mielessä, siinä missä kolmonen jäi sinne kahta ja puoleen näiden öyhytyksiensä takia, niin kyllä nelonen menee neloseen. Niin kyllä, sanoakseni. Kyllä. Mä henkilökohtaisesti nämä kritiikit, mitä asiaan laitoit tähän elokuvaan, niin niille lisäksi yksi, mikä haluan antaa sinne on myös, niin sivuhahmot ei ole kovinkaan kummosia. Siis lähinnä sillä mielestä, okei, jos ne olisi vaan unohdettavia tai silleen geneerisiä, niin se olisi ihan fine, koska leffan pointti on kumminkin se, että Rambo vittu tappaa kaikki. Niin, niin. Mutta kun ne on vittu ärsyttäviä. Niin. Ne on todella ärsyttäviä. Mä annan kuitenkin släkkiä, koska niin kuin sä itsekin sanoit, että niin kuin Rambo ei ole oikeastaan ikinä tämmöinen juonielokuva tai hahmoelokuva, vaan joo, Rambo on mättöelokuva. Ja mun mielestä tämä on sitä mättöä niin kuin sieltä tämä parhaammasta päästä. Tämä on nimenomaan sylttyä koneeseen monella eri tavalla. Kyllä. Ja hei, jos tämä saaga olisi tähän loppunut, miten se nyt loppuukaan, ei nyt vitti mennä siihen, jos joku ei ole nähnyt, niin mun mielestä on erinomainen viimeinen elokuva, tai vielä yksi niin kuin piste niin sanotusti iin päälle, tai niin kuin piste oon päälle, mutta sitten he tekivät vielä kuitenkin yhden elokuvan. Eli tämähän jatkaa siitä, no oikeastaan ei tämä jatka mistä. Ei suoraan ainakaan. Vaan niin kuin, siis Rambohan palasi sitten tuossa nelosen lopussa palasi kotikonnuilleen sieltä sitten ja Arizonaa ja sitten tässähän se on elellyt jonkun sen vuoden sitten siellä vanhalla ranchillään. Niin ihan hyvän aikaakin ilmeisesti. Ilmeisesti, mitään tarkkoja vuosia tässä ei ehkä sanota siihen. Ei, mutta jos mietitään siltä kannalta, että edellinen osa tuli mitä 2009 ja tämä tuli vuonna 2019, niin semmoinen voidaan, 10 vuotta voidaan siihen laskea, että siellä on elelty menemään. Ja, sovitaan näin. Ja siellähän tosiaan kun on tämä vanhempi rouva, joka sitten Rambon isä on siellä hoidellut ennen kuin hänestä on sitten aika jättänyt. Ja hänen siis taloudenhoitaja. Taloudenhoitaja. Taloutta hoidellut. Niin, ja hänen tyttärensä, niin siellä on kumminkin kerennyt heidän välilleen muotoutua tämmöinen niin kuin vahva perheside ja niin edes poispäin. Että Rambo on nyt vihdoista viimein löytänyt sen rauhan, mitä hän on kolmosesta asti etsinyt. Jep. Ja sitten tämä perheen, niin sanotun perheen, uusioperheen tytär, tämä tämmöinen meksikolaisvirinen tytär sitten lähtee, kun on isäkuulma löytynyt sitten Meksikon puolelta. Huolimatta siitä, että John Rambo varoittaa, että ei saa mennä Meksikon puolelle missään olosuhteissa ja eikä saiskaan, koska niinhän siinä sitten käy, koska se omin päin lähtee sinne, niin totta kai siellä semmoinen saalistaja lauma sitten välittömästi kaappaa hänet ja myy bordelliin. Ja heti kättelyssä. Ja kai sitä sitten heti niin kuin voidaan 1+1 laskea, että John Rambo lähtee Meksikoon ja lähtee etsimään sitä. Ja no, sotahan sitä sitten. Eihän siinä hyvin käy. Ei hyvin käy, että niin kuin... Ja siis, jos ei nyt ihan tarkasti mennä juoneen sen enempää spoilaa, mutta jos joku ei siellä nähnyt, niin mutta niin kuin, siis tämä on siinä mielessä erilainen elokuva kuin aikaisemmat Rambot. Tämähän ei ole sellainen niin kuin varsinaisesti sota-elokuva tai semmoinen niin kuin selviytymistarina, vaan tässä nimenomaan, tämä on ehkä enemmänkin semmoinen vigilante-homma sitten. No se on nimenomaan juurikin sitä, että tämä on niin kuin... Rambon versio väkivallan vihollisesta periaatteessa, että on nimenomaan tämä, että siinä on se mies, joka haluaa vaan olla rauhassa ja hän haluaa vaan nyt elää täällä omaa elämänsä oman perheensä kanssa ja sitten tosiaan pahat pojat ja paha maailma tulee ja sottaa kaiken ja sen jälkeen Rambo tekee mitä Rambo parhaiten osaa, eli Tappaa vitusti ja käyttää myös näitä tämmöisiä sodassa opittuja tämmöisiä sissitaktiikoita, tekee ansoja ja kyllä tämmöistä. Ja
Ja siis niin kuin tässähän puhuttiin elokuva aikana, tämä on hyvin tämmöinen maailmankuvaltaan tämmöinen hyvin Trump-mainen, että niin kuin, siis se, että niin kuin Amerikka vastaa muu maailma, että ei kannata lähteä Amerikan rajojen ulkopuolelle, koska siellä heti käy näin. Kyllä. Ja mä en tiedä, onko Stallone tietoisesti ottanut tämmöisen niin kuin asenteen siihen, mutta kyllä se mun mielestä selkeästi paistaa siitä, semmoinen niin kuin, periaatteessa niin kuin ulkomaailman pelko paistaa tästä kyllä niin kuin vahvasti läpi. Näin voidaan asia ilmaista. Tässä on ehkä samanlaista tämmöistä, niin kun kakkosessa on tämä vahva reaganilaisuus olemassa, ja tässä sitten hypätäänkin muutama kymmen vuotta eteenpäin, niin siinä on sitten tämä tietyllä tapaa tämmöinen tosiaan, niin kuin sanoit, trumppilaisuus. Trumppilaisuus sitten hyvin vahvasti läsnä, ja ei tietysti ihan niin sarjakuvamaisena kuin presidentti itse, mutta silti hyvin, hyvin tälleen mustavalkoinen maailmankatsomus, niin kuin sanotusti. Joo, ja niin kuin, periaatteessa niin kuin, jos näitä First Bloodeja vertaa, niin mun mielestä tässä on selkeästi niin kuin ehkä kaksi semmoista erilaista sarjaa, missä on sama hahmo. Eli meillä on ensimmäiset kolme Ramboa ja sitten meillä on nämä kaksi viimeistä Ramboa. Että mun mielestä nämä on samasta puusta veistetty, nämä kaksi viimeistä osaa. Eli semmoinen hyvin nihilistinen ja synkeä maailmankuva versus sitten varsinkin nämä kaksi tässä, mistä mä varmaan puhuinkin jo, niin mitkä on sarjakuvamaisia. Ja no, periaatteessa First Blood on oma juttuunsa sitten. Niin, siis monta kertaa olen löytänyt itseni keskusteluissa, missä puhutaan Ramboista, niin aina niissä keskusteluissa tulee se puheeksi, että First Blood on niin kuin se oikea elokuva, ja loput on sitten, ne on Rambo-elokuvia. Niinkin sanotusti. Niin, voisi sanoa kyllä. Mutta jos puhutaan Last Bloodista, niin siis se, että mä sanoin, että tämä on Trump-lainen, niin se ei silti tarkoita sitä, etteikö tämä olisi hyvinkin viihdyttävä elokuva, koska se alkaa vähän silleen niin kuin Liam Neeson Taken-tyylisesti ja aika laiskasti, niin kuin tosi ilmiselvästi. Joo. Mutta siinä, jos kun puhuttiin kesken elokuvaa, että periaatteessa muuttuu aika hyväksi sitten, kun puukko lyödään pöytään ja se on tasan tarkkaan kohdassa 38 minuuttia. Kyllä. Ja siitä eteenpäin mun mielestä se on hyvin tämmöinen synkeä ja nihilistinen kostofantasia draama seikkailu. No ehkä draama voidaan ottaa sitä pois, mutta kostoseikkailu. Kostoseikkailut, se on nimenomaan elokuvan vahvuudet on kirjaimellisesti nimenomaan tämmöisessä väkivaltafantasia-meiningissä. Kyllä. Mitenkä niin kuin tosiaan tietyllä tapaa jopa koomisia hetkiä, hyvällä tavalla koomisia, niin kuin että ennen kuin päästään niin kuin varsinaiseen myllyttämiseen asti, niin tulee justiinsa kaikkia tämmöisiä niin kuin minun henkilökohtaisia suosikkikohtia Rambo-historiassa on tämä, että Rambo tosiaan kirjaimellisesti repii paljon käsiin meksikolaiselta gangsterilta solisluun irti ja näyttää sen sille ja sen jälkeen rupeaa se yhteistyö löytymään. Niin ja siis, niin kun, ei, siis se on hämmästyttävä kohtaus siinä mielessä, että niin kun, se ei niin kun, käytä muuta kuin peukaloa siinä. Mm. Ja siis mä en oikein usko, tiedäkö, että ehkä se olisi vauva. Silloin se ehkä onnistui, mutta siis aikuiselta mieheltä repiä niin kuin luutosta niin kuin peukalolla irti. Niin. Siis mä en ainakaan ikinä nähnyt tuommoista aikaisemmin tappukohtausta, enkä sen jälkeen. Ja siis siinä vaiheessa mun mielestä alkaa löytyä semmoinen verenmaku ja siis semmoinen niin kuin asiallinen meininki, mikä mun mielestä kuuluu kyllä Rambo-elokuvaan. Kyllä. On joo, siis kyllähän se on väimätön fakta siinä, että jos niin kuin monta kertaa ollaan tässä tämänkin seikkailun aikana sanottu ääneen, että jos näistä niin kuin lähtee hakemaan semmoista syvällistä, sisällistä, monitoretarkoituksellista elokuvaa, niin tulee pettymään, huonosti käy. Eli toisin sanoen, varsinkin tämä vitonen on mun mielestä näistä kaikista elokuvista, no ehkä kolmonen myöskin lajissansa, että missä pitää vaan niin kuin aivot off ja jep, antaa palaa. Antaa mennä. Nyt vaan niin kuin mylly pyörimään. Joo, mutta niin kuin sanottu, niin siis kun nyt ollaan saatu tämä päätökseen, tämä meidän Rambo Odyssey, niin täytyy kyllä sanoa, että perhana sentään, että kyllä niin jokainen näistä elokuvista on omalla tavallaan oikein viihdyttävä, ja mikään näistä ei mun mielestä ole huono elokuva sanan varsinaisessa merkityksessä. Ei todellakaan. Ja tämä on varmasti semmoinen maratoni, minkä varmasti tulen henkilökohtaisesti myöhemminkin vielä kokemaan kyllä sitten, että vittu, en mä oikein... En mä pysty sillä lailla sanoa niin kuin pahaa sanaa. Ei silleen, että onhan nyt totta kai joo. Siis ruvetaan nyt vertaamaan siihen niin kuin vaikka nyt First Bloodiin näitä jatko-osia vitostakin mukaan lukien ja tälleensä. Niin totta kai siinä on selkeä laskutasossa. No yllätys, me ollaan viidennessä osassa menossa elokuva saagaa.
niin kyllähän se nyt jossakin kohtaa se fatigue alkaa näkymään, varsinkin tälleen niin kuin 40 vuotta myöhemmin ja tälleen, mutta loppujen lopuksi niin ei tule kovin montaa elokuvasarjaa mieleen, missä kumminkin kaikki viisi osaa olisi oikeasti ihan hyviä. Ja hei, mietipä sitä, Dirty Harryjakin oli 5. Kyllä. Nämä on huomattavasti siis solidimpi sarja kyllä, kun jos vertaa Dirty Harryihin, että niin kun, siis siinä alkoi tulla hyvin nopeasti jo se fatigue, viimeistään kolmosen kohdassa. Että niin nyt alkaa tuntua vähän niin kun, tiedätkö, peruskauralta ja alkaa tuntua, että hei, eikös me ollaan nähty tämä jo, ja niin kun vähän siltä, okei, taas tätä. Kyllä. Mutta mun mielestä missään kohtaa ei mulla ainakaan tullut näiden kanssa semmoista. Ei, siis niin kuin kolmessa ensimmäisessä kumminkin niin kuin pyritään koko ajan vähän niin kuin up the ante, että koko ajan mennään isompaan ja sitten tulee tämä parinkymmenen vuoden aikahyppy neloseen ja siinä vaiheessa homma on keksitty ihan vähän täysin uusiksi. Se on sitä nihilististä synkistelyä ja se sama meininki, niin kuin sanoit, niin jatkuu vitosessa. Se nyt ei ole ehkä ihan niin poliittisesti kantaa ottava suoranaisesti kuin nelonen, mutta mutta kumminkin se maailmankuva pysyy eheänä siinä suhteessa. Tässä on ehkä vähän, tässä vitosessa on ehkä vähän samaa probleemaa, mitä nelosessa oli, siis tämmöinen CGI-homma. Se on muutaman kerran näkyvissä siinä, mutta toisaalta tämä on ehkä paremmalla maulla sen suhteen tehty. On, tässä ei ole niin övereitä CGI-tehosteita käytetty kuin nelososassa. Ehkä kun tämä on vähän sellainen niin kuin pienemmän skaala elokuva, tässä on vähemmän tappoja, mutta kyllä ne on ehkä laadukkaammin tehty tässä. On jo, ja kyllä sitä selkeästi näkee muutamassakin kohtaa, että kyllä sillä on praktikaaliakin hyvin paljon on käytetty. Ja tälleensä, että se CGI toisin kuin nelosessa, niin se ei näyttele pääosaa tehosteissa. Kyllä. Ja se on aina niin kuin mieltä yleensä. Se on positiivista, oikein positiivista. Kyllä mä annan Rambo Last Bloodille, niin 3,5 ja siis melkein yhtä, no kolmonen ja vitonen on mun mielestä ne, niin kuin ne heikoimmat Rambot tällä, mutta kuitenkin mä ehkä reittää Rambo 3 ehkä korkeammalle, koska se on enemmän niin kuin nostalginen filmi. On, eli tää oli vasta kolmas kerta, kun mä oon katsellut tää Last Blood, mutta kyllä tämä varmasti tulee katsottua vielä myöhemminkin. Kyllä joo, tää oli mulla itsellä toinen kerta ja mä menen aika lailla samoilla meiningeillä tuon mielipiteen kanssa, että se on semmoinen hyvä 3 tähteä ja nimenomaan niin häviää kolmoselle ja se on oikeastaan aika lailla sitten merkki siitä nimenomaan, että onhan se niin kuin huonoin näistä Ramboista, mutta se on silti kumminkin solidi elokuva, solidi Rambo-elokuva. Yksi semmoinen niin kuin ehkä suurin tavallaan niin kuin valituksen aihe tässä elokuvassa on se, että Rambo ei ole enää niin kuin silleen, se ei ole enää Rambo siinä suhteessa, että se ei enää osaa yhtäkkiä käyttää mitään näitä naamioitumis- ja väijymistaktiikoita, mitä kaikissa aikaisemmissa elokuvissa on ollut. Kolmosessa se kirjaimellisesti tunkeutuu venäläiseen sotilastukikohtaan huomaamattomana, käyttäen apunaan pelkkää puukkoa ja niin edes poispäin. Ja tässä kun se menee meksikolaisen kartelin luokse, niin se on 5 minuuttia ja se on kiinni ja hakattuna siinä nurkassa. Se on vähän silleen, että no, come on. No niin, mutta niin kuin tästä puhuttiin jo, mutta niin kuin mä ehkä hieman olen eri mieltä sun kanssa sinne, koska niin kuin kaikissa muissa on ollut vähän niin kuin sotatilanne päällä. Että niin kuin, se on ehkä Rambo on niin kuin pois omasta elementistään. Se ei ole tottunut tämmöiseen niin kuin urbaani James Bond-tyyliseen väijytykseen, vaan se on nimenomaan parhaimmillaan sotatanterilla, mitä oli Vietnamissa ja sitten Afganistanissa. Mutta toisaalta taas ykkösessä se räjäyttää kokonaan sen vitun kaupungin. Se on ihan totta, mutta ne olikin vaan semmoisia Hicksville USA-seriffejä, ei niistä ollut mitään vastusta. Mutta joo, hei, tätä me voitais varmaan väitellä loppuilta tästä, mutta eiköhän mennä näillä. Ja nyt meillä on vaan yksi tehtävä vielä tehtävänä, niin sä toit yhden turkkilaisen Rambo ja Mulla on hyllyssä yksi turkkilainen Rambo, että kyllä. Otetaan tähän sitten, käydään sinne katsomassa ja otetaan tähän loppuun vielä niistä pienet mielipiteet. Ja sitä ennen me ehkä tarvitaan uudet tympsyt vanhasta valtiosta. Jep. Thank you.
me olemme katsoneet kaksi turkkilaista Rambo-kloonia, herra jestas, Rambake ja sitten toinen oli Apocalyptic Blood. Apocalyptic Blood tai White Blood, mutta turkkilaisilta nimetään Wahshikan. Eli se oli sulta, tää oli multa. Mulla on valitettavasti se, meillä ei ole sitä niin kuin toisesta kantta. Joo, koska sitä ei ole virallisesti koskaan varmaan julkaistukaan. Mutta voi herra jestas, voi herra jestas. Eli kummakin on tehty niin kuin, siis First Bloodin jälkeen. Mun mielestä tää Korkusus on tehty 83. Ja Korkusus oli tehty Rambo 2 jälkeen, eli 86. Okei, eli se on vähän myöhemmin sitten, mutta niin kuin Wahshikan oli nimenomaan First Bloodista, eli se on tehty suoraan vuonna 83. Niin se on tehty, ja tää on tehty vasta kakkosen jälkeen. Jep. Joo, mutta oikeastaan kun ajattelen, niin tää Rambake ei ole ehkä niin suora kopio tosta Rambo. Ei silleen. Mutta puhutaan ensin sitä sun filmistä, eli Wahshikan, Apocalyptic Blood. Joo, eli siinähän sano, kuka tämä nyt tämä turkkilainen äijä oli tämä? Turkkilaisen eksploitaation legendanäyttelijä Cüneyt Arkin. Joo. Menehtyi herramme vuonna 2002 kesällä 92 vuoden kunnioittavassa iässä. Joo. Pienet hänelle. No. Ja tämä sama jätkä on myös näytellyt monessa turkkilaisessa filmissä, kuten turkkilaisessa Star Warsissa sitten. Että ja turkkilaisessa Tappajahaissa ja mitä näitä nyt ikinä onkaan. Niin rauha hänen kauniille sielulle. Kyllä. Mutta tämähän alkaa vähän kummallisesti, eli tämä alkaa siitä, että perhe on autossa ja sitten joukko ruumiita on tiellä ja sitten yhtäkkiä, kun ne pysähtyy, niin yhtäkkiä ne ruumiit nousee ja sanotaan, että hei, mitä vittu, tämä on zombielokuva. Ja ne on se, tulee tälle. Kyllä. Mutta ei olekaan. Se onkin vaan rosmolauma. Ja sitten ne on kaappailee autoja. Ja siis ne kaappailevat nimenomaan tämän kyseisen auton, koska siinä kyseisessä autossa, bear with me, tää on vähän vaikea, mutta koska kyseisessä autossa on siis poliitikko, joka on turmelemassa paikallisen rikollisjärjestön, ja niin he ovat sen takia kaappaamassa sen auton ja onnistuvat zombitaktiikoillaan tappamaan kyseisen herran ja hänen 10-vuotiaan poikansa. Joo. Mutta siinä kaikessa turmoilissa ja sekoilussa jää sitten syystä kautta toisesta henkiin perheen salskeja 23-vuotiaan näköinen nuori neitokainen ilman mitään kummempaa syytä. Ja guess what? Tällä ei ole mitään tekemistä elokuvan lopputuleman kanssa. Ei, siis tällä ei ole mitään tekemistä minkään kanssa, vaan sillä on sen kanssa tekemistä, että tämä meidän sankari Cüneyt Arkin, joka se oli se joku tämmönen. Niin, että sitä ollaan kuljettamassa kävellen jostain syystä siellä syrjäisellä tiellä. Ja siellä ne huomautta tämän massakren ja Ramsey käyttää tilanteen hyväksi ja pakenee sitten metsää. Ja tästä periaatteessa me lähtee vähän niin kuin sellainen yksi yhteen niin kuin First Bloodin juoni sitten, että siellä porukka menee mettään ja Ramsey tappaa ne kaikki ja Ramsey menee luolaa ja selviää siellä granaatti-iskusta ja tapaa myös naisen siellä. Tämän kyseisen naisen tästä alkukohtauksesta. Joo. Ehkä. Ehkä. Ei ole ihan varmoja siitä. Mutta siinä on vähän pieni romanssi sinne ja sitten myöskin meillä on tämmöinen invalidisoitunut henkilö, joka on ilmeisesti takaumassa näytetään se Ramsey oli hänen paras ystävänsä. Joo. sodassa ja X. Niin. Ja tämä hänen paras ystävänsä sitten hakkasi Ramseyn, kun näki vesipullon keskellä aavikkoa. Mm. Ihan sillä, että Ramsey ei saa tätä vesipulloa ja hän saa sen ja joi sen vesipullon ja lähti juoksemaan sinne aavikolle. Ja Ramsey yrittää huutaa perään, varo, että älä mene sinne, sillä on miinakenttä ja hän räjähtää taivaisiin menettäen kaikki neljä raajansa ja hänestä tulee rikollispäällikkö sen takia. Mutta niin kuin tämäkin äijä, niin kuin, siis se on ihan vaan niin kuin, tiedätkö, afterthought. Se on ehkä niin kuin yhteensä 3 minuuttia tässä elokuvassa. Ehkä, suurin piirtein. Siis tää on niin sakeeta tajunnan virtaa kyllä, ja siis niinku oltiin ihan sillä haltiosta, wow, tää on niinku parasta ihminen. Siis Wahshikanhan on siis, se kestää se elokuva 1 tunti 10 minuuttia,
siitä on ehkä tunti 10 minuutista on suurin piirtein noin 10 minuuttia ekspositiota, että ihmiset puhuvat kesken elokuvan, että mitä nyt tapahtuu. Ja sitä seuraa toimintakohta. Se on siis käytännössä katsottuna koko leffa on putkeen yhtä toimintakohtausta. Joo, siis pelkkää actionia. Siis niin kun, wow. Nimenomaan justin tämä henkilö, kenen nimi ikinä jää mun päähän, mutta siis tämä... Junaid Arkin. Joo, Arkin. Heittää karateliikkeitä, heittää niin kun kiertopotkuja ja niin kun lentopotkuja ja kaikkea tämmöistä. Ja... puukottelee ihmisiä ja pukeutuu puuksi. Ja... Tämä on just sitä, niin kun, mistä roska-elokuvat on tehty. Ja tämä on niin kun, just sitä niin kun itseään what the fuck. Et niin kun, mä en tiedä, siis jos näitä pitäisi tähdittää, niin varmaan niin kun, se on joko 0 tähteä tai 5 tähteä. Kyllä mä sanon, että vahsikaan on, se on 5 tähteä. Joo, siis, hands fucking down, se on 5 tähteä. Joo, siis helposti. Niin, ja siis tää niin kun, kokonaisuutta tosiaan täydentää just tää kaikki niin kun, heikut. Niin kun, pitu, Jerry Goldsmithin musiikki soi koko ajan. Rambo turkilaiseen tyyliin, ei välitä tekijäoikeuksista. Ei, hevo se tunnari koko ajan. Ei hevo helvittiä. Niin kun, ja siis niin kuin, kuinka huonosti se on tehty, että äänileikkaus on päin helvettiä niin kuin useimmiten. Niin. Ja... Sä kuulet siitä, kuinka se kasettina on, miltä se musiikki soittaa, se alkaa... Tälleen. Siis täyttä niin kuin tajunnan virtaa ja what the fuck hetkiä kyllä niin kuin tarjoaa justiin tämän Vasikan. Kyllä. Ja sitten toinen, katsottiin tosiaan Rampage Korkutsus, ja tämähän on sitten vähän ehkä virallisempi julkaisu. Tämä on tota Dark Maze Studiosin julkaisema, ja tota, no, niin, jos joku teistä on katsonut ikinä tota, sitä tota, Deja Vu YouTube-kanavaa, niin tämä Ed Glaser, niin se, joka vetää sitä showta, niin se on tehnyt sitten tämän version tästä. Kyllä. Eli tässä oli vähän semmoinen bummer, että niinku, tämä on varmasti hauskempi vielä alkuperäisessä muodossa, mutta tässä, mitä mulla on ainakin tämä DVD, niin se oli silleen käsitelty, että oli vaihdettu... Niinku, alkuperäinen kuvanauho Turkista, mutta ääninauho oli väännetty tekijänoikeus suojatuksi. Joo, ja myös dubattu englanniksi. Kyllä. Ja se, mitä me katsottiin se edellinen filmi, sehän oli turkin kielellä. Ja the original. Niin, the original. Että tämä kärsii kyllä ilman muuta siitä. Ja myöskään tämä ei ole ehkä ihan suora Rambo-kopio, koska niin kun, tässä meidän tämä Rampage Korkutsus-äijä, niin se on semmoinen joku... yleistappokone. Yleistappokone ja siis semmoinen henkilö, joka niin kun, jättäytyy kiinni tämmöisen rosvoporukan haltuun, koska hän on... Turkin armeija, joku erikoismies sitten. Hän rakastaa isänmaata, hän rakastaa aatettaan, jade paade paade ja tälleen. Niin, eli soluttautuu rikollisjengiin ja näin ollen pelastaa sitten Turkin valtio jotain semmoista, mutta siis... Tässä ääniraidassa on tyyliin, kun kaveri ampuu singolla, niin on lisätty blup, koomisia blup-efektejä tälleen. Kun taas puolestaan vahsikaan, kun me katsottiin, niin se on sillä alkuperäisellä turkkilaisella äänrailla, mikä on niinku häikäilemätöntä eksploitaatiota, että siinä on alkuperäiset tekijänoikeus kontroversiaaliset musiikit ja tota, siinä on tosiaan, kun kaveria lyödään naamaan, niin ääniefekti on suoraan jostakin Chuck Norris-elokuvasta. Ammutaan aseella, siis... niin se on jostakin John Wayne -länkkäristä ja tämmöisiä amerikkalaisia ääniefektejä, mitkä kaikki tuntee, kun ne näkee leffan silleen, että hetkinen, olen kuullut tämän äänen joskus aikaisemminkin tyylisesti. Mutta niin kuin justiin tämä Rampage, niin siis se, ehkä se viimeinen 7 minuuttia on tässä sitä hyvää tykitystä, se missä justiin ammutaan granaateilla, loputtomilla granaateilla, plup! Niin kuin se lentää se granaatti, mutta... Tämä löytyy jostain. Joo, maassa oli granaatti. Mutta muuten tämä on vähän tämmöinen pateettinen tämmöinen turkkilainen action exploitaatio elokuva tämmöinen. Mm. Että niin kuin, se oli paljon parempi, mikä sä toit sitten tähän pöytään se Vasikaani. Se oli paljon parempi, mutta sitä ei varmaan tämmöisenä versiona ole kyllä. Ei ole eikä tule. Ei varmasti tule, koska... Tätähän me puhuttiin tuossa, kun filmi pyöri, niin nämä turkkilaiset filmit, nämä on pitkälti varmasti kaikki kadonnut jo. Siis niistä ei voi tehdä enää niin kun edes mitään edittiversioita, koska tämäkin Rampage oli varmasti niin kun otettu VHS-printiltä. Joo, sen näki. Joo.
Ja siis ylipäätään, jos nyt joku siellä kotiyleisössä innostuu turkkilaisesta exploitaatiosta, jota minä todellakin suosittelen suunnattomasti. Tämä on, me too. Tämä on hieno alagenre, mitä löytyy maailmasta. Niin ikävä kyllä. Ainoa tapa nähdä näitä autenttisissa kuosissa näitä turkkilaisia herkkuja on laiton torrentointi, koska no... Hei, mä ne alkuperäisetkin elokuvat, ne on niin laittomia, kuin ne vaan laittomia voi olla. Saattaa olla, että YouTubesta löytyy kans. Ish. Mutta olen nähnyt turkkilaisen väkivallan vihollisen, olen nähnyt turkkilaisen Cellat Inaccioa, ja olen nähnyt turkkilaisen tappajahine Churl, olen nähnyt luoja yksin tätä mitä kaikkia, hyvänen aika. Lista on loputon. Joo. Mutta, kyllä. Mutta haluttiin tähän loppuun ottaa tänään kevennyksenä vielä näitä turkkilaisia. Hei, toivottavasti nautitte tästä meidän Rambo-jaksosta, koska meillä ainakin oli hauskaa katsella uudestaan Rambot. Ja tämähän vei meiltä 3 eri iltaa. Kyllä. Ja katsottiin vielä pari turkkilaista kaupan päälle. Joten hei, halutaan kuulla teidän kommentit näistä, että mikä teidän Rambo-suosikki on, ja jos joku on siellä katsonut ikinä yhdenkään turkkilaisen Rambo-kloonin, niin pistäkää ihmeessä sitäkin kommenttia, kyllä. Puhutaan asiasta. Niin. Ja hei, jos sä katsot tätä just näin niin kuin ensimmäisenä esityksenä, niin hei, kohtahan alkaa sitten Rambo-bileet sitten, että tulehan tästä tämä lähetys siirtyy suoraan, tai tämä nauhoite siirtyy suoraan tähän lähetykseen sitten, että me ollaan tässä Jeren kanssa sitten ehkä taas ottamassa vähän alekokkia tai muita juomia sitten, niin hei, jatketaan juttua siellä. Mutta hei, kiitoksia, että jaksoit katsoa ja paina tykkäystä ja tilaa kanava ja niin poispäin. Rambo on hieno asia ja aina ajankohtainen, vai mitä? Näin voidaan asia tiivistää. Siis tämä kyseinen hahmo on yksinkertaisesti ja lyhyesti amerikkalainen ikoni, hyvässä ja pahassa, mikä ei tule koskaan ikinä lähtemään. Jotenka, hei, man, se on olemassa, se on sun vastuulla, mitä sä teet sen kanssa. Juuri näin. Mitä sanoisit, jos Ramboista tulisi remake? Kuka näyttelisi Ramboa? Mä siis ihan vilpittömästi toivoisin, että Rambo... Jere Saarella. Ei mennä siihen. Mä vilpittömästi toivoisin, että jos Rambosta tulisi remake, niin mä toivoisin, että sitä näyttelisi joku täysin tuntematon ihminen, jolla on oikeasti se sama näyttelijän himo, mikä oli Stallonella First Bloodissa. Hän ei ollut vielä supertähti siihen aikaan, vaan hänen piti todistaa itseään maailmalle. Ja siinä on minun mielestäni se syy, minkä takia taistelija on äärimmäisen iso elokuva amerikkalaisessa mainstream-historiassa. Hyvä on. Näillä puheilla sitten, niin otetaan tästä vielä paukut ja sitten mennään itse asiaan. See you.